Vilho, No? tiesitkö, että Hard Target-elokuvan kuvauksissa perustettiin räppiryhmä? No, mikä sen nimi oli? Wu Damn Clan! Oh yeah. Me olemme jälleen kerran palanneet elokuvan entiset pertit, tulevat Wu-pertit, mutta nykyiset siis expertit. Ja tällä kertaa puhumme toista kertaa jälleen kerran John Woon hienoista action-elokuvista. Ja kuten viime jaksossa sitten vähän ennakoitiin sitä, niin skipataan vielä toistaiseksi se Woon kulta-aika Hongkongissa. Ja mennään suoraan Amerikan aikaan. Ja tämä siis sen takia, koska odotellaan, että tuolta Arrowville suunnasta tulee sitten nämä uudet 4K-laitokset Bulletin the Headistä ja Killeristä. Eli siinä välissä kerätään käsitellä sitten nämä jenkkihötöt niin sanotusti. Ja ensimmäinen on tietysti Van Damme, Jampe, perkele, ai, Hard Target, joo. Elikkä vuodelta 1993. Kyllä. Ja se heti tehty ton Hard Boiledin jälkeen. Samaan teen. Että siinä ei ole kauan nokka tuhissut, kun manner on vaihtunut ja rytinä on ollut ihan yhtä rajua niinkin sanoakseni. Joo, kyllä. Että, siis kun Wu teki tota Hard Boiledia, niin ilmeisesti sen aikana tuli tieto, että se halutaan Amerikkaan. Että siinä on, niin on neuvottelut siitä, että mitä se tekee. Ja mä en nyt ihan tarkkaa yksityiskohtia tiedä, mutta siis valikoituu nyt sitten Sam Raimi ja Robert Tappert sitten tuottamaan tätä ensimmäistä elokuvaa sitten Universal-yhtiön piikkiin sitten. Ja ottihan se mukaan Terence Changinkin myös sieltä sitten Hard Boiledin tuottajan mukaan Amerikkaan sitten asioimaan Van Dammen kanssa sitten, joo. Juurikin näin. Ja Van Dammehän tosiaan, tämä on aika lailla sitä se hänen piikkikulta-aikaansa ja näin päin pois. Niin, voisiko sanoa, että tästä se alkaa? No jos ei ole alkanut jo, niin viimeistään tästä. Niin, ehkä se voisi sanoa, että se alkaa Universal Soldierista, joka muistaakseni oli 91 vuodelta. Joo, se on siis hyvin puhutaan nyt näitä niin kuin voisiko sanoa nousukauden niin kuin kiihkeimpiä hetkiä. Ja tosiaan se, että miehellä oli vaikutusvaltaa. Yksinkertaisesti sana paino jonkun verran jossakin. Ja tämähän oli sitten Van Dammen ensimmäinen niin sanottu studioelokuva. Eli Universali sitten tosiaan levitti ja maksoi viulut sitten ilmeisesti tästäkin filmistä. Kyllä, ja sanotaanko näinpä, että viulut on aika hyvin käytetty. Että tosiaan on. Se on me katseltiin tietystikin tämä Unrated International Cut. Joo, Kino Lorberin julkaisu 4K. Mitäs tällä nyt on kestoa? Tunti 40 minuuttia. Siinä ei kyllä ihan hirveän monta suvantominuuttia tuossa tunti 40 ole, että koko ajan tapahtuu jotakin. Kyllä. Jos ei aseet laula, niin joku räjähtää, jotakin potkitaan naamaan tai sitten muuten vaan hypitään, pompitaan tai patsastellaan. Siinä on jatkuva liike ja semmoinen, voisiko sanoa, että virta siinä kuvassa. Ehdottomasti. Ja vaikka tässä ei ole mitään tämmöistä hektisyyttä ja sekoilua tai muuta vastaavaa kerronnassa, niin tässä onhan järjetön drive. Ihan koko ajan. On. Ja siis se heti ekan kerran, kun mä näin tämän. Siis mä en itse asiassa muista ihan tarkemmin. Näinkö mä tämän leffateattereissa? Kyllä melkein varmasti voisin sanoa, että kyllä varmaan näin. Siis Kinolassa, kun sinne oli tapana aina kaikki K-18-filmit mennä kattoon sitten. Niin melko varmasti näin, mutta heti ihastuin kyllä tähän. Että kyllä vaikka sitä ennen olin nähnyt paljon Van Dammen elokuvia, mutta tämä oli semmoinen benchmarkki kyllä, että hohoja. Ja siis mä en muista, kuinka vittumainen pettymys tämän jälkeen oli mennä katsoa joku Nowhere to Run. Oh god. Joo, niin siis tämän jälkeen oltiin täällä ja sitten kun Nowhere to Run tulee, niin se on tässä. Hupsan keikkaa. Joo. Mutta hei, Van Damme esittää tässä semmoista sälliä. Joku armeijan erikoisjoukkojen entinen tyyppi nimeltä Chance Bourdieu, joka sitten elelee New Orleansissa ja sitten sinne saapuu semmoinen Yancy Butlerin esittämä naishenkilö, naisoletettu, joka sitten etsii isäänsä sitten, joka on tämmöinen joku Vietnam-veteraani sitten. Ja meillähän tämä elokuva alkaa tämmöisellä metsästyskohtauksella, koska siellä on tämä palkkiometsästäjien joukko siinä sitten, jota esittää Lance Henriksen on se joukon johtaja, se on se Mr. Fouchon, joka sitten ottaa rahaa siitä, että
päästää rikkaat assholet sinne niin kuin ihmismetsästykseen siinä sitten. Ja ne jahtaa just tämmöisiä niin sanottuja hard targetteja, miehiä, joista on jotain vastusta sitten. Juurikin tämä, että se, että ne ei vaan ihan vaan tosta noin vaan mennä kadulle ammuskelemaan kodittomia, vaan siellä on hakuprosessi niinkin sanoakseni, että niitä pitää vähän käydä läpi näitä ihmisiä, että ensinnäkin kenellä on jonkunlaista niin kuin taistelutaustaa, että se osaa selviytyä edes jollakin tavalla. Ja toisekseen B, semmoinen tyyppi, jota ei tulla etsimään. Ja siinähän se virhe tapahtuu, että ne ottavat sinne tämän Jänsy Budlerin isän tosiaan metsästettäväksi, ja hänhän sitten on mennyt valehtelemaan, että ei minulla ole perhettä. Mutta tässä sitä ollaan. Ja sitten taas tämä Jänsy Butlerin esittävä nainen niin palkkaa sitten Van Dammen pariksi päivää sitten, että voitko auttaa mua etsiin, että mistä tässä on kaikessa kyse. Ja eipä aikaakaan, kun ne pääsee sitten tämän homma perkelöityy. Kyllä, säälimättömän ihmismetsästäjä-armeijan jäljillä, ja sitten heistä tuleekin sitten näitä hard targetteja. Kyllä, juurikin näin. Eli siis tämähän on ihan tämmöinen most dangerous game imitaatio. Siinä suhteessa kyllä. Ja siis tämmöisiä elokuvia on vaikka kuinka paljon, mutta tiedätkö mitä? Mä tykkään vitusti tästä genrestä, tämmönen ihmismetsästys. Niissä on aina vähän niinku, vaikka se on vähän klisee kyllä, mutta kyllä niissä on niinku, tää tarjoaa hyvät niinku sapluunan tämmöiselle erittäin miehiselle toiminnalle. Joo, kyllä. Siis tää on niinku tämmöisenä alagenrenä tää on mun mielestä yhtä tämmönen luottoalagenre kuin joku gladiaattorimeininkikin, niin tiedätkö siinä suhteessa, että pistetään tyyppejä areenalle mättämään toisiaan naamaa. Että se on vaan se kysymys, että teekö sen sama idean hyvin, niin kuin nyt esimerkiksi ihmismetsästyksen tässä tai gladiaattorihomman Battle Royaleissa, vai sitten huonosti, että tulee jotakin. No nyt ei tule tästä ihmismetsästysgenrestä, en nyt muista hatun päästäni yhtä äkkiä mitään tosi huonoa esimerkkiä. Niin, tosi huonoa. En mäkään yhtäkkiä kyllä. Että sitten taas joku gladiattorihomma, niin joku Hunger Games tai joku muu vastaava, mikä nyt tietysti on aika lailla meidän niin kuin demografin ulkopuolella, mutta anyway, point being, että nämä on tämmöisiä iäisyysaiheita, mistä saa aina jotakin aikaiseksi. Se, että onko se sitten hyvää, huonoa vai hyvin huonoa, niin se on aina tekijästä vähän kiinni, mutta vähän niin kuin, kestää aikaa. Vähän niin kuin tommonen Die Hard-klooni. No se on myös vähän niin kuin omanlaisensa genre, ja niissäkin, siinä on aina sellainen pikantti lisämaku kyllä. Nimenomaan. Mutta tämä elokuva on vähän kuten Hard Boiled, mistä puhuttiin, tai siis tullaan puhumaan myöhemmin sitten, niin tämä on niin kuin, ehkä niin kuin, ei sisällöltään mikään kauhean vakuuttava kuitenkaan, mutta se action. Kyllä. Herra Jumala. $1 vitun action. Hyvänen siis aika. Herra Jumala. Ja nyt huomaa se, että Wu on tuonut niin kuin mukanaan sitten tuliaisiksi Amerikkaan kaiken näköisiä erilaisia kikkoja, mitä hän haluaa kuvata sitten. Niin kuin, ja samoja juttuja, mitä esimerkiksi Hardboardissa on paljon. Ja sitten killeristä kyyhkyset on tässä. Ja sitten on näitä mustapukuisia moottoripyöräilijöitä ja tämä pyssy, mitä nimeä me ei tiedetä se, että mihin pistetään yksi isokaliberinen patruuna sitten. Thompsonin tämä, mikä liian metsästyspistooli nyt onkaan, mikä ampuu sen ison kiväärin luon. Ja tässä on myös se yhteys, se, että Hardboiledin kanssa se, että siis tämähän loppukähy on periaatteessa niin kuin yhtä vuoristorataa siinä. Paitsi siinä, missä Hardboiledissa sijoittuu siihen sairaalaan, niin tämä sijoittuu sen, onko se joku hylätty Mardi Gras-varasto tai joku tehdas? Joku tämmöinen, se Van Damme tosiaan kutsuu sitä Mardi Gras-hautausmaaksi. Niin, että se on varmaan, että sinne tehdään Mardi Gras jotain näitä lavasteita ja sinne viedään vaan sinne, että ehkä niitä joskus voidaan tarvita. Jotakin tämmöistä. Tekosyy, että saadaan näyttävä ympäristö, missä voi paskoa kaikkea mahdollista ympäriltä, kun ammuskellaan menemään. Niin. Jos siellä on isoja paperimassasta tehtyjä sarjakuvahahmopäitä ja niitä ammuskellaan 10 000 pistoolin laukaisulla, niin se kyllähän nyt hienolta näyttää. Joo, ja tässä kuten Hard Boiledissa, niin kaikki räjähtää. Kaikki juman kautta, kaikki räjähtää, niin kuin siis liikennemerkit räjähtää. Naapurin koira räjähtää. Käärmeen pää räjähtää. Joo, metalliovet räjähtää. Sakelin, nämä just Mardi Gras-lavasteet räjähtää, niin kuin siis on se hieno tuhon sinfonia. Se on kyllä. Tuhon sinfonia. Joo. Että siis niin kuin, ja stuntit tässä on myös mun mielestä ihan omaa luokkaansa siinä, kun toi
Okei, no tämä ei missään mielessä niinku realistinen elokuva, kuten ei ole kauhean moni muun elokuva muutenkaan. Mutta siis tämä menee jo niin naurettavuuksiin välillä. Esimerkiksi kaikki varmasti on nähnyt tämän elokuvan, mutta niinku, niille, jotka ei nähnyt, niin tässä on kohtaus, missä pakettiauto lähestyy ja siellä 3 miestä ampuu Van Dammea kohti ja Van Damme ajaa moottoripyörällä kohti sitä. Van Damme ampuu niitä kohti ja sitten se menee. Mä en tiedä, onko toi edes mahdollista mitenkään oikeassa elämässä, että sä menisit moottoripyörän selkään niin, että sä, tiedätkö, sä vähän niin kuin surffaa sillä. No Van Damme kyllä menee siihen, ampuu samalla ja sitten se törmää siihen pakettiautoon. Van Damme lentää sitä voltilla sen pakettiauton yli ja sitten se laskeutuu sen pakettiauton taakse, ampuu sen ja pakettiauto räjähtää. Ai. Siis 10/10 heti tälle kohtaukselle. Siis ihan joo. Mä tätä elokuvaa katsoessa mulle tulee mieleen sitaatti John Woolta, joka minun mielestä kuvastaa aika vahvasti sitä mentaliteettia, että millä tämmöiset elokuvat on tehty. Hän on joskus aikanaan sanonut, että häntä ei kiinnosta logiikka, se on tylsää. Joo, kyllä. Hei, mä ymmärrän ihan täysin. Joo, tää ei kyllä kärsi siitä ongelmasta kauheasti. Joo, ei. Ja ylipäätään, no tietysti ei ihan täysin 100% style over substance, että vaikka se nyt aika kovasti pelin henki onkin, niin tässäkin on todella paljon sitten tämmöisiä, voisiko sanoa, että pintaa syvemmällä olevia hyviä asioita, että sen kerran pari päästään siellä vähän niin kuin jopa vakavista aiheista keskustelemaan, mutta ei niin pitkäksi aikaa, että se haittaisi flowta tai toimintaa. Siellä on helvetin hyvää supportin kästi pois siis aivan täydellistä. Kyllä. Lance Henriksen ja Arnold Vosloo, siis uskomaton pahis pariskunta siinä. Joo, ja siis niin kuin, okei, Lance Henriksen nyt ei tietysti tarvi mitään suitsusta. Siis Lance Henriksen on aina hyvä, varsinkin kun se on pahis. Kyllä. Mietitään Stone Coldia, siinä se on se James. Ja sitten tässä on tämä Mr. Fuchon. Niinku, tavallaan molemmat on tosi ilkeitä äijä, mutta hyvin erilaisia ilkeitä äijä. No, siis siinä missä James Stone Coldissa on niinku kirjaimista, se ei ole mitään muuta kuin glorifioitu pirikauppias periaatteessa. Siinä missä sitä Fuchon on tämmöinen maailman matkaa ja mies, joka omien sanoisen mukaan on ampunut laukauksia jokaisessa valtiossa maapäällä. Joo. Ja miettii kasuaalisti, että no okei, täällä New Orleansissa hommat meni vähän vihkoon. Mennään Itä-Eurooppaan, siellä me voidaan toimia rauhassa vuosikausia. Joo. Ja sitten on hauska kans tää Arnold Vosloo. Siis mä en itse asiassa tiedä, onko tää Arnold Vosloon ensimmäinen elokuva, mutta se on ainakin ensimmäinen elokuva, mistä minä sen muistan kyllä. Ja siis periaatteessa kaikki, mitä Arnold Vosloo päästää suustaan, se ihmeellinen, kummallinen aksentti, joka on ehkä Etelä-Afrikasta tai jostain. Ja sitten kaikki, kun se puhuu, mistä? Butro, you were gonna leave without saying goodbye. You're breaking my feelings. No, joo, se on tosiaan. Eiku Randall. Mikä se hahmon nimi on Pick Van Cleef, niin se vähän niin kuin viittaisi kieltämättä sinne Etelä-Afrikan tasavallan suuntimia tällä viisiin. Fair enough, sanotaan, että se on se aksentti, mutta se on unohtumaton. Sen kun kerran kuulee, niin sitä ei voi korvien välistä pois saa. Ja tarinahan kertoo sitä, että siis Lance Henriksen ja sitten toi Arnold Vosloo oli pitkälti niin kuin, improvisoineet omat repliikkinsä, koska ne oli sanonut, että tämä on niin kuin ihan paskoja juttuja. Joo, siis sanotaanko näin päin, että kyllä ne nimenomaan tässä elokuvassa vaikka tämä on niin kuin silleen Van Dammen tämmönen, voisi sanoa jopa vähän, että ego-projekti tietyllä tavalla. On niin, ehdottomasti. Silti tosiaan Van Dammella ei tälle niinku sanailumielessä ei ole mitään tämmöisiä ultrakuuleja sutkautuksia ja tämmöisiä. Kyllä yritystä, mutta se täytyy nyt vähän sanoa kyllä niin kuin negatiivista tästä. Niin kuin joku voisi ajatella, ai vähänkö pitää vaan sanoa negatiivista Hard Targetista, mutta hei, mulla on vaan vähän negatiivista sanottavaa Hard Targetissa ja se on ehdottomasti niin kuin Van Damme jotenkin semmoinen, en mä tiedä, jotenkin hirveän niin kuin semmoinen suppea roolisuoritus. Se on vähän, siinä ei ole sitä samanlaista niin kuin rock'n'rollia ja iloa, mitä tosi monessa muussa jampe-elokuvassa että onko se niin kuin jotenkin ajatellut sillä, että okei, mä en voi olla mitenkään sellainen flamboyant tai se over
over the top, vaan mä oon mä oon vähän niinku Joe Jan Fat, mä oon vitun cool. Jotakin semmoista joo, koska, ja siis hyvänen aika, mitenkä oblivious sitä voi tälle asialle olla. Oletteko te nähneet sen miehen takatukan tässä? No siitä ehdottomasti plussat kyllä. Joo, se on semmoinen piiska saatana, että niinku, jos näet semmoisen peilistä ja vielä niinku vilpittömästi luulet, että olen cool kuin Chow Yun Fat, niin brother, I got bad news for you. Joo, ja sitten kans niinku se pitää kans mainita tätä Yancey Butler, niin siis ei se niinku yleensä ole huono tai siis näin nyt mikään erityisen hyväkään, mutta niinku, se missä mä oon nähnyt, se on ollut ihan ok. Mutta siis jotenkin tässä niinku, se tuntuu tosi niinku, irralliselta hahmolta. Ja me ei tänne mitään kemiaa keskenään, vaikka siinä niinku, pedataan mukaan semmoista. Ja siitähän täytyy vielä sanoa, että siis tästähän on se legendaarisesti se workprint-versio, mikä on se joku vähän päälle 2-tuntinen versio, eli parikymmentä minuuttia pidempi. Nimenomaan ne romanssikohtaukset on lyhennetty siitä Van Damme ja Yancey Butlerin välillä ihan hyvä. Niin. Ihan hyvä, niin siis se, että tässä elokuvassa ei ole edes yritelmää siitä, että ei tule missään kohtaa semmoista niin kuin kiusallista, meidän nyt on pakko lähmiä, koska olemme Ysäri Hollywood-elokuvassa vähän niin kuin pääosissa ja tälleen, niin se on oikeasti aika hyvä ratkaisu, koska kuten sanottu, Yancey Butlerilla ja Van Dammella ei ole minkäänlaista kemiaa. Ei mitään, ja siis niinku kuinka niin jotenkin hölmöltä se näyttää koko ajan, tai Yancey Butler? Se on tosiaan se, mikä minua häiritsee. Siinä on nimenomaan juuri tämä, että se näyttelijän työ on sitä, että silmät mahdollisimman auki ja tuijotat vaan staattisesti yhteen suuntaan. Ehkä välillä semmoinen omituinen hämmennystä muistuttava virnistys naamalla. Ja tässä on tasan tarkkaan yksi kuva, missä se sen näyttelijätyö toimii niin kuin silleen mallia nyrkkisilmää. Ja se on nimenomaan tämä, missä Van Damme ottaa sen käärmeen sen niskan takaa ja näyttää sen silleen. Ja siinä vaiheessa sirkusilme sille naamalle. Niin okei, tossa toi toimii. Joo. Mutta joo, se pitää vielä mainita, että siis elokuvahan on hyvin väkivaltainen, kyllä. Ja varsinkin amerikkalaisen toimintaelokuvan kontekstissa, kyllä. Että, siis mä voisin sanoa, että tämä oli pretty much ennennäkemätöntä tämä väkivallan taso, niin kun, että olisi tehty niin kuin näin isolla budjetilla, näin niin kuin brutaalia action-elokuvaa Hollywoodissa. Ja siis semmoista, että siinä ei ole enää, tiedätkö, mitään tämmöistä väkivallan pitää näyttää ilkeältä. Tässä ei ole mitään semmoista niinku samaa meininkiä kuin jossakin vaikka Robocopissa tai tämmöisestä, kun ammutaan ihminen jauhelihaksi, niin se oikeasti kuvataan sitä mässäilyä siinä, että niinku näytetään, että no ei tämä nyt kivaa ole. Vaan tässä on nimenomaan sitä, että kaikilla on hauskaa, kun ne tappaa toisiaan meininkiä. Erittäin tyyliteltyä, brutaalia ja veristä väkivaltaa kautta linjaa. Ja tämähän joutui hirveän sensuuriseulan kouriin silloin Amerikassa jo. Että sitähän leikattiin varmaan niin kuin 2 minuuttia vai 3 minuuttia niin kuin R-ratingia varten. Periaatteessa Wu itsehän sanoi, että niin kuin, oliko se nyt 9 kertaa joutui MPAlle käymään edestä. Okei, mitä te haluatte? Niin okei, sun täytyy vaan niin kuin lyhentää, poistaa verta tästä, koska sitä on liikaa. Että niin kuin, otat sitä vaan pois. Okei, hän tekee näin ja sitten lopulta sehän meni silloin, että se julkaistiin sitten mun mielestä videolle. Sitten mä en ole ihan varma, tuliko se elokuvateattereissa sitten se unrated. Tai no oikein se on international cut, niin se tuli varmaan ehkä elokuviinkin sitten se leikkaamaton pitkä versio. Mutta sehän on ollut periaatteessa aina niin kuin kotivideolla se pitkä versio sitten. Ainakin täällä päin maailmaa. Joo, kyllä, ei siitä mitään kysettä. Mutta Suomessahan se jäi sitten videohaaviin 5 minuuttia 41 sekuntia leikattiin. Ja tää on ehkä hauskimpia noista niin kuin leikattuja kasetteja, mitä mä oon ikinä nähnyt. Siis on niin... Mitä se tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu tällä? Ja sehän oli vielä sillä lailla, kun vielä muistan sanoa sen, niin se sai K18 elokuvatarkastamolta, toi Hard Target, ja sitten se sai vielä 30% siis rangaistusveron siihen päälle. Totta kai, kuinkas muutenkaan. Että mikä sitten niin kuin, oli vähän niin kuin omiaan rajoittamaan sitä, niin kuin, että sitä ei tuotu esimerkiksi kauhean monella kopiolla sitten tässä, koska okei, vittu 10% on se normaali vero ja sitten 30% on tämä rangaistusvero. Niin. Ei sitä paljon jää niin kuin voita leivän päälle. Niin. Eipä kyllä, ei maksa vaivaa, ellei ole intohimoa. Mutta tiesitkö, että tämä taisi olla viimeisiä rangaistusveron saaneita elokuvia. Se poistettiin 94 ja tämä taisi tulla 93 vuoden lopussa sitten elokuvateattereihin. Joo. No niin. Mutta tiedätkö mikä toinen 93 vuoden elokuva sai
rangaistusvero. Kotimainen elokuva. Pelkään melkein kysyy. Romanovin kivet. Totta kai. Kuinkas muutenkaan. Niin, sisällöltään huonotasoinen. Sisällöltään huonotasoinen, joo. Niin. Suomalainen elokuvakulttuuri. Voi pojat, voi veljet. Aina välillä se pääsee taas yllättämään. No. Mutta siis tää on tullut katsottua elämän aikana monta kertaa kyllä ja kyllä tää aina viihdyttää helvetin hyvin ja kaikki on, siis kuvaus on ihan sika hyvää tässä ja sitten nämä kaikki stuntit, vaarallisen näköistä ja pyrotekniikka, kuten Hardboiledissä ihan uskomatonta settiä ja musiikki muuten Graham Revell on tehnyt tämän. Totta, tässä on tämmönen New Orleans henkinen vähän Bayou-rockimusiikki. Joo ja sitten myös tässä on tämmönen orkestraalinen. Sitten välillä, se vähän niinku menee enemmän niinku kasvaa loppua kohti semmoiseksi niinku operettimaiseksi musiikiksi. Kyllä. Mutta kyllä mun täytyy sanoa, että ehkä suosikki musiikkikohtaus on tässä tää farkkumainokselta tuntuva alkutappelu, kun Van Damme pieksee ne joku 5 äijää siinä siellä kadulla ja se kun vetää hidastettu niin kuin takin liepeen pois jalan edestä, vähän niin kuin tiiäksä, näyttää, että hänellä on ase. Niin. Mutta siinä on semmoinen siisti musiikki, semmoinen, mitenkäs se nyt, en mä tiedä miten se edes kuvaa. No se rupeaa se sähkökitara siinä vinkumaan. Hän on blues-tyylinen. Se on tosiaan sitä Bayou-henkeä, tämmöistä kajun pohjasta. Vähän tämmöistä Walter Hill, Ray Cooder-yhteistyö alkaa niinku haisemaan siinä ja tällä vissiin. Ja sitten vaan se on yhdistettynä tähän, että Jampe potkii naamaa ihan täysillä. Joo, ja se on niinku hyvä, kun mainittit, niin siitä ei vielä sanottukaan, että siis se on New Orleansiin. Niinku, että siis mun mielestä se on aina niinku mielenkiintoinen lokaatio. Sitten toiminta elokuvassa tai mistä tahansa elokuvassa ja se on just näitä Walter Hillin huudeja sit, missä se on kanssa tykännyt kuvata sitten näitä action. Jos toista ja mehän tässä pohdiskeltiin tätä erääkin hautausmaa-kohtauksen aikana, että onko tämä peräti sama hautausmaa, millä on kuvattu sitten Johnny Handsomin tämä hautausmaa-kohtaus. Siis en yhtään ihmettelisi vaikka olisi. Täysin mahdollista. Tuskin se nyt on ihan täynnä tommosia hautausmaita. Niin ja siis helvetin kuvauksellinen paikka. Niin joo. En olisi yllättynyt. Kyllä. No, mitäs annat sitten arvosanaksi täällä? Mä annan 4,5. Se on tää on niinku this is a fucking thrill ride. Tää on tosiaan, kuten sanottu, se tunti 40 menee niinku ihan järjettömällä drivilla eteenpäin ja sen, että nämä niinku huonot asiat, mitä tässä nyt on, niin ne on niin vähäpätöisiä loppujen lopuksi, mutta ja nekin tavallaan niinku lisää tätä niinku charmia niinku tähän, joo kyllä. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä ja ei tää Vuun paras filmi on, mutta niin kun, kyllä mä sanoisin, että on varmaan Vuun amerikkalaisista elokuvista paras. Ihan hands down. Ihan siis päivänä minä hyvää. Mutta katsotaan nyt vielä, kun edetään tässä meidän projektista. Mutta niin kun sitten Van Dammelta, niin jos ei paras, niin parhaimpia elokuvia kyllä. Ja siis niin kuin todellakin tämmönen mind-blowing elokuva joka saralla kyllä. Amerikkalaisen toimintaelokuva niin kuin sapluunassa sitten. Että sitä ei kannata missata, jos olet toimintaelokuvan ystävä. Minä annan myös 4,5 tähteä, kyllä. Sitten heti tuli, meni siinä muutama vuotta välissä, kun tuli tämmönen elokuva kuin Broken Arrow, operaatio erämaassa, ja olikos tää 96 vuoden? 96, kyllä. Joo, 96 vuoden tuotantoa siinä sitten, ja tässä on pääosissa John Travolta ja Christian Slater. Elokuva kertoo kahdesta USA:n tämmöisestä hävittäjälentäjästä, jotka saa erikoisen tehtävän, että niiden pitää ottaa se stealth-hävittäjä ja pistää se stealth-moodi päälle ja lentää 2 ison ydinpommin kanssa sitten niin kuin matalalla. Ja sitten ne toiset, se Navy yrittää sitten maaseurantayksikkö yrittää sieltä sitten spotata. Niin, ne haluaa tietää, että onko näillä isoilla ydinpommeilla, niin jättääkö ne jonkun jäljen, mikä voidaan trackata sitten. No mutta sitten sanoisin mikä sitä nimi oli, tämä Travolta-hahmo. Siis oli Hale ja sitten mikä se näin? Deakins. Hale ja Deakins, joo. Deakins, eli John Travolta, niin sitten on päättänyt, päättää varastaa nämä pommit. Ja se on hirveä terroristijärjestö siellä niin kuin hänen takanaan sitten. Ja, pudottaa pommit sinne erämaahan ja tarkoituksena on, että ne loput tyypeistä tulee sinne auttaa, ne hakee ne pommit ja sitten alkaa niillä kiristämään sitten Yhdysvaltain hallitusta. Kyllä. Mutta Hale, eli Christian Slater, jää sitten henkiin yllättäen tästä ja onkin sitten lentänyt sitten heittoistumalla
toiselle puolelle aavikkoon ja sitten lähteekin sitten yhden miehen armeijana sitten selvittämään. Törmää siellä matkan varrella tähän Samantha Mathisin näyttelemään puistovartijaan, joka on myöskin hyvin yhden henkilön armeijahenkinen. Joo, siis mulle tuli mieleen, kun mä kattelin tätä, niin, että kun Wutahan on aina syytetty, että sen naishahmot on tosi heikkoja, mutta täytyy sanoa, että tässä ei ole mitenkään heikko kyllä. Ja siis niinku, minusta hirveän charmikas henkilö on tämä. Siis Samantha Mathis on, hän ei nyt ihan hirveän monesta elokuvasta, ei minulle ole tuttu, mutta Super Mario Bros. Ja Amerikan Psycho tulee nyt ekana mieleen, mutta tosiaan niin sikäli kun nämä vähäiset kerrat muistaa hänen työskentelyään katselu, niin kyllä se saa aina mukaansa. Toisin kuin nyt esimerkiksi joku Christian Slater, joka on niin. Herran Jumala taivaassa, että niin voisiko joku herättää sen, että tässä pitäisi tehdä toimintaelokuvaa. Joo, mutta siis tämä kahden hengen dynaaminen duo sitten lähtee näitä pommeja metsästä ja siinähän tulee sitten pitkin erämaata sitten monta yhteenottoa sitten, missä päästään vähän tappelemaan ja ammuskelemaan ja se on myös tärkeää, että paljon asioita räjähtää kyllä, tässä, varsinkin helikoptereita. Ihan jatkuvasti joo, että se on tosiaan Oliko siinä 5 helikopteria, mikä räjähti? No se jossakin vaiheessa ruvettiin niinku ihan nauramaan sitä, että kun mentiin jo laskuissa sekaisin, että kuinka monta helikopteria voi yhdessä elokuvassa räjähtää. Sitten myös tässä räjähtää ydinpommi, mutta se onkin sillain sopivasti siellä syvällä kaivoksessa, niin se ei tuota kauheasti collateral damagea. Ja lisäksi tässä sitten on aika näyttävä mun mielestä tämä lopputappelu tämmöisessä tavarajunan katolla ja sisässä, sitten, missä sitten tulee tämä lopullinen välien selvittely. Kyllä joo, sanotaan näin päin, että kyllä sitten kun tässä lähtee oikein niin tämä actionikierroksille, niin se on semmoista justiinsa ysäri-lohturuoka-actionia. Että se on tavallaan just tämä, että nämä junan vaunun seinät, jotka on tehty tämmöisestä niin kuin tuonpaksuisesta laudasta ja niissä on tuon kokoiset raot välissä, niin ne on muuten luodinkestäviä. Jos ne taakse menee kiiloon, niin rynnäkkökiväärillä voit ampua siihen, niin mitään ei tapahdu. Kukaan sillä takana ei saa osumaan. Ja kaikkea tämmöistä, voisiko sanoa, hyvin älykästä on tämä elokuva ihan täynänsä. Ja se on ehkä tämä elokuvan paras puoli nimenomaan, koska ihan hirveästi mitään muuta hyvää minulla ei tästä sanottavaa oikein. Tämä vähän ehkä, tämä elokuvan idea on mun mielestä vähän se ongelma, eli Operaatio Erämaassa. Tämä on välttämättä kauhean kiinnostava lokaatio kyllä. Ja siis tää on välillä tosi huonosti kirjoitettu. Siis tää dialogi on ihan karmeita välillä. Joo, siis siinä missä tosiaan tässä justiinsa puhuttiin ohikiitävästi siitä, että mitenkä Lance Henriksen ja Arnold Vosloo on tullut siihen tulokseen, että dialogi on niin paskaa, että tämä on pakko pistää ihan kokonaan uusiksi. Ja sitten molemmat ounaa sen ihan täysin. Tässä ei ole mitään semmoista. Tässä ei ole kukaan hoksannut, että se dialogi on aivan järjetöntä skeidaa. Wait a second, hold your horses. Kyllä mä sanon, että varmaan Travolta on nauttinut tosi paljon tästä roolista. Ja se vähän ennakoi sitten tätä, mitä se tekee sitten Face Offissa. Siis kohtalaisen herkullinen tämmöinen psykopaattirooli. Ja on siinä muutama aika hyvä one-liner ja hauska tämmöinen pahis-hetki kyllä siinä. On siis sanotaan näinpä, että jos jollakin on jotakin annettavaa tälle elokuvalle tälleen paremman termin puutteessa nyt silleen laatutekijöiden puolesta, niin se on John Travolta. Se tosiaan se juuston tasapaino pysyy juuri oikeanlaisena, että se pitää hauskaa siinä, se saa sen dialogin kuulostamaan edes paikkapaikoin osuvalta, ja koska se on tosiaan tämmöinen samanlainen deadpan-ilmaisu, mitä on sitten myöhemmin Face Offissa, että se on ilman, että sen kasvoilta näet mitään tunteita muuta kuin vaan sen kuolleen psykopaatin kasvot, niin sitten se laukoo jotakin tyyliin tämmöisiä lauseita, että voisitko olla ammuskelemasta ydinasetta? Kuinka monta kertaa minun pitää se sanoa? Voisitko? Joo, ehkä mun suosikki on se, kun toi Slateri sanoo se, you're a psycho, ain't it cool? Ai. Tätä minä just tarkoitan. Ja tässä on vähän tämmönen, post-Tarantino-meininki, että on yritetty kirjoittaa koko ajan tämmöistä coolia dialogia, kaikki heittää tommosia läppiä tossa ja näin. Mutta siis ei tää nyt ole sillä ikimuistettava elokuva missään nimessä. Ja siis on ehkä vähän yksitoikkoinen siinä mielessä, kun ollaan vaan täällä aavikolla ja
siinä missä Hard Target on hirveän niin kuin, jotenkin rich, sellainen niin kuin, monipuolinen ja tällainen, niin tää tuntuu vähän niin kuin, samantoistolta ehkä. No sehän siinä vähän on, että siis tosiaan Hard Target, jos nyt verrataan näitä keskenään, kun näin vierekkäin katsottiin, niin tosiaan Hard Targetissa on se, että sä et koskaan kerkeä ajattelemaan liikaa sitä typerää, vaan että se meininki ja meno on niin korkealentoista koko ajan, että sit se on vaan, sitten kun tapahtuu näitä moottoripyörän päällä surffaamisia, se on vaan siistiä. Tässä musta tuntuu, että tämä joka saralla on niin paljon niin pliisumpi. Niin. Että onko niin tuottaja sanonut, että no, hei, älä ole noin crazy. Niin, siis se kai. Siinä on niin ruvettu ennakoimaan. Siis onhan tässäkin niin tyyliin helikopterin propellilla vedetään jätkältä rinta auki. Joo, se oli kyllä hieno. Tämmöistä pikkujuttuja on, mutta kyllä tässä aletaan myös pikkuhiljaa ennakoimaan semmoista niin kuin taantumista, mitä on kasari, ysäri taitteen väkivalta-elokuvissa. Niin no. Enää ei ole se, että ammutaan 20 000 veripanosta ihmisiä ja tällä viisiin, vaan että okei, no se on se pikkuinen tsuhaus siellä jossakin välissä. Ja se varmaan alkaa myös olemaan vähän sitä aikaa, tiedätkö, että studiot alkaa kiinnostaa niin kuin isot elokuvat ja isot voitot. Siinä missä tämä oli $20 miljoonan tehty elokuva, niin tämä oli sitten jo $50 miljoonan elokuva. Nämä oli molemmat itse asiassa ihan hyviä hittejä, että oliko se nyt niin, mä heitän nyt ihan päästä ulkoa tänne, muistaakseni tämä tienasi joku, oliko se 75 miljoonaa? Jotain tämmöistä sanoit, joo. Mutta tämä oli suuri hitti, se oli $50 miljoonan budjetilla, niin se oli $150 miljoonaa. Niin tässä just näkee sen, että okei, alkaa studiot olla vähän sellainen varovaisia sen suhteen, että okei, ei mennä liian niin kuin, ei liian crazy, ei se ole liian väkivaltaista, koska me karkotetaan sitten nämä katsojat sitten, että jos se on liian, alkaa niin kuin tulee vähän semmoinen niin kuin varovaisuus, tuntuu siltä. Ja siis kyllähän tuo nyt näkyy ikärajamerkinnässäkin heti siinä suhteessa, että tämä nyt on leikkaamattomana Hard Targetin oli Suomessa sen K18 ja tämä on ihan alunperinkin 16. Alkuperäiselläkin ollut 16, nykyään 15. Ja se myös ehkä saattaa ennakoida myös sitä, että jos verrataan, tämä tuli 93 ja tämä 96, niin siinä 3 vuodessa tapahtui tosi paljon suomalaisella sensuurikentällä, että selvästi alkoi niin löystyyn toi. Niin no pelkästään se, että se äsken puhuttu rangaistusvero häviää muun muassa ja kaikkea tämmöistä, että enää ei tuijoteta ihan liikaa sitä 80-luvun psykoosimeininkiä, mitä se nyt oli. Joo. Mutta se on semmoinen se Broken Arrow, että niin kun, no joo, kyllä se nyt on se ihan viihdyttävä kyllä. Ja hei, Hans Zimmerin musiikki. Joo, siitä musiikista on sanottava se, että silloin kun se toimii, niin se toimii oikein nätisti, mutta tässä on yksi hämmentävimmistä. Niin, siis aina kun Christian Slater ja John Travolta ovat millään tavalla tekemisissä tälleen niin kuin draamamielellisesti. Se taustalla soi tämmönen hyvin omituinen Top Gun -henkinen, ehkä vähän homoeroottinen tunnari. Ehkä se on juuri sitä. Se on vähän tälleen, että hetkinen. Mutta siis se sama biisi on, siis ainoa syy minkä takia mä tiedän tää on, kun me just vähän aikaa sitten katsottiin Apasin kanssa nämä kaikki Screamit, niin sama biisi on jostain syystä valikoitunut Scream-elokuvassa tämän yhden hahmon tunnusbiisiksi, tää Dewey, mikä ja se me ihmetään, että miksi näin on, niin oliko se, että se Apasi kun katsoi netistä sitä, niin että se on ollut Workprintissä, että niinku placeholder-musiikkia. Sitten ohjaajalta, hei, tää on aika hyvä biisi, otetaan lisenssi tästä. Otetaanpa talteen. Joo, mutta semmoinen, mun mielestä aika hyvä score kyllä, siis semmoinen vähän omintakeinen, mutta niin kun, siinä on paljon muistettavia tämmöisiä sävelmiä, kuten just tää Deweyn biisi. Joo, siis sanotaan näin päin, mä en ole hirveä Hans Zimmer-fani, mutta tämä elokuva aikana, pois lukien tämän kyseenalaisen tunnusmusiikin, joka vaan niin kuin hämmensi suunnattoman paljon, niin kaikki muu oli itse asiassa sille, että all right, että tämähän toimii. Sanon, että tuliko The Rock tuli varmaan samana vuonna, 96. Mä haluaisin sanoa, että 95-96. Niin, ei kun joo, oli se varmaan 95 jo, niin tässä on selvästi samanlaisia teemoja kuin The Rockissa, mutta ei läheskään niin tarttuvia kuin The Rockissa sitten. Joo, ja mä voisin melkein kuvitella, että kun The Rockhan oli vähän tämmöistä niin kuin militari-fantasiapornoa tietyllä tavalla, niin tässähän on vähän samanlainen fiilis siinä suhteessa, että innostetaan 13-vuotiaat armeijahommista ja tällä viisiin, niin, ja okei, ne armeijahommat on kaikkea muuta kuin varsinaisen uskottavia tässä, mutta
hence the term fantasy, että siis tosiaan sanotaan tälle, että tuommoinen Top Gun musiikki saattaa ihan senkin takia olla ihan ymmärrettävä ratkaisu. Joo, ja siis se asia, mihin mä kiinnitin huomioon, että on ihan hevon paskaa, mitä tässä puhutaan näistä ydinpommeista. Niin ne selittää siellä Pentagonissa, se yksi niistä sotilaista selittää, että okei, että meillä on tämmöinen synkkä skenaario, että kun yksi näistä pommeista räjähtää, niin se on 50 kilometriä, niin 100% death toll. Että niin kuin, eli se tarkoittaa sitä, että kaikki niin kuin kuolee varmasti 50 kilometrin säteellä. Tuommoista pommia ei ole olemassakaan. Tuo olisi aivan liian voimakas verrattuna yhtään mihinkään. Mä voisin uskoa, että se on Tsar-bomba, se 100 megatonnin Tsar-bomba sitten. Mutta semmoista ei ole ikinä valmistettu. Tää on ihan täysin fantasia, mistä ne puhuu. Oliko se 75 kilometriä, niin okei. 70% kuolee, niin sure. Joo, ja siis ylipäätään mitä mennään tuohon armeija, kuten sanottu, fantasiapornoon siinä suhteessa, että kaikki on asiantuntijoita, mutta yksikään ihminen ei oikeasti tiedä yhtään mitään, mitä ne on tekemässä. Ja koko ajan löytyy aina nurkasta joku, joka sanoo, että itse asiassa, ja sitten homma kääntyy ihan päälailleensa. Ja sitten kun pitäisi olla jotakin tekemässä, niin sille lähetetään tyyliin se yksi jätkä helikopterissa paikan päälle. Niin. Että mä voisin kuvitella, että teillä olisi niinku hyötyä tehdä vähän paremmin nämä hommat. Joo. Ja sitten mä kanssa niinku vituttaa aina, kun filmit tekee sitä, että aina on pahis ja mä oon ennakoinut, että näin käy. Joo. Eli tässä tapauksessa se oli ennakoinut, että Christian Slater varmasti saa pöllittyä nämä pommit ja sitten se yrittää niinku vetää sen tunnusluvun niinku päin persettä, että se niinku lukittuu kokonaan, että sitä ei voi enää operoida. Mutta se oli käyttänyt erikoisvalmisteisia mikrosiruja tai jotain semmoista, että niinku se saa sen saa niinku vahingossa pistää sen ajastimen päälle. Sen sijaan, että se lukittautuu, niin se käynnistyy. Niin. Ja se idea on tässä se, että Christian Slater säikähtää ja lähtee karkuun. Niin. Minä ennakoin senkin. Ehkä hän on ennakoinut tämänkin. Joo, no niin. Tosi hyvä. Hyvä ennakointi. Joo. Mutta ei, siis, en mä nyt voi kyllä tämän päälle paskantaakaan. En mä paskanna ainakaan. On tää nyt siis sinänsä niinku ihan hauskaa krapulapäivän viihdettä kyllä. Siis tää rullaa ihan kivasti eteenpäin. Ja Samantha Mathis on ihana, ihastuttava hahmo tässä. Ja se semmonen niinku, mun mielestä niinku, just semmonen, mitä niinku toimintaelokuvan naisen pitäisi ollakin kyllä semmonen. Niin, siis sanotaan näinpä, että kyllähän tässä niinku, tässä on hirveän paljon huonoa, mutta hirveän paljon myös hyvääkin. Ja ai niin, hei, loppuläppä. Muistatko sen, mikä tässä oli? Loppuvitsi. Hyvänen aika. Can I come in? I will come in. Take me in. Ei hitto, en. Samantha Mathis ja Christian Slater on suutelemassa sitä. Ai niin, joo. Ja sitten Samantha Mathis sanotaan, you're still under arrest. Ja sitten, you can take me in now. Ai. Oh dear fucking god. Ai, yes. Cheesyä, ysäri, actionia janoavalle. Tää on mun mielestä ihan hyvä. Mä annan 3,5 tähteä. Mä taistelen koko ajan 2,5 ja 3 välillä. Älä nyt. Mulla oli kumminkin ihan hauskaa tätä katsoessa tällä kertaa, mutta mulla on samalla semmoinen olo, että mulla ei ole mitään tekosyytä nähdä tätä niin kuin seuraavaa ainakaan 10 vuoteen. Ehkä mä siihen 3 kallistun silleen, mulla on tänään hyvä päivä. Joo, selvä homma. Ja sitten seuraavaksi katselimme John Woon 3. amerikkalaistuotannon nimeltä Face kautta Off vuodelta 1997 ja tosiaan tässä oli tuottajana peräti Michael Douglas sitten ja Paramount Picturesin tuottama ja maksoi sitten $80 miljoonaa tämä elokuva. Kiistatta John Woon kallein elokuva siihen mennessä ja kun miettii, että Hard Boiled maksoi niin mitä $2 miljoonaa niin, näitä vai 4 miljoonaa, niin että ero on kyllä siinä mielessä huikea, mutta niin on kyllä tähtikaartikin. Joo, kyllä tässä ollaan nyt niin kuin, tässä ollaan ison maailman meiningeissä, että tosiaan Travolta siellä Pulp Fictionin jälkeinen Travolta, eli on ihan niin kuin kova luu tässä vaiheessa Hollywoodissa ja Cage on tosiaan, on Rockit ja Con Airit tullut tässä kohtaa, että ollaan myöskin. Oliko tullut Con Air? Väittäisin, että Con Air oli. Joo, mutta Rocky ainakin oli tullut. Rock oli 95, ellen väärin muista, olisiko ollut Con Airista 96. Joo. Ja sitten oli Leaving Las Vegaskin, taisi olla näissä niin kuin jo vyön alla sitten. Että kyllä, ja tällä, että oli niin kuin jo iso nimi tässä vaiheessa. Kyllä, ja ylipäätään se, että
Broken Arrow oli tehnyt rahaa, Hard Target oli tehnyt rahaa, eli kyllä Johnny Wu oli niin kuin menestynyt Hollywoodissa tässä kohtaa sitten. Tämä projekti alkoi siis Warner Brosin hoivissa ja piti olla tieteiselokuva, futuristinen toimintaelokuva. Jos mietitte, minkä tämä juoni on vähän tämmöinen ehkä lennokas, siinähän on siis pääväittämä on se, että on USA:n paras poliisi ja sitten on USA:n vaarallisin terroristi on sitten, niin oli Castor Troy oli se Nicolas Cagein hahmo ja sitten Sean Archer on tämä hyvis toi John Travoltan esittämä hahmo, niin he sitten vaihtavat sitten kasvoja eräinten yhteensattumien kautta sitten. Mä uskoisin näin, että varmaan useimmat ihmiset siellä kotikatsomossa on varmaankin nähnyt tämä, mutta niin kuin siis se lähti kuitenkin tästä tieteismaailmassa tämä tarina ja sitten se liikkuu kädestä toiseen ja Warner Bros. Hylkäsi tämän projektin, koska ne teki Demolition Mania. Että sitten meillä on niin kuin, tiedätkö, kiintiö täynnä tämmöisestä 2 miestä tulevaisuudessa toisiaan vastaan elokuvien. Ja sitten se oli vähän niin kuin toi sitten Travolta vähän niin kuin tämmöinen vanity project. Joo, siis kyllähän tämä on hyvin vahvasti näkyy tässä tämä, että Travolta on halunnut tehdä tämmöisen elokuvan itseään nostattamaan ja näin päin pois. Siis, että melkein voisi puhua mittatilaustyöstä, mutta on tässä sitten tosiaan löytyy nämä Michael Douglas ja muut vastaavat tuotantopuolelta, että ihan täysin tämmöinen totaalinen ego-projekti ei ole kyseessä, mutta ilmiselvästi on, hänen itsellensä masinoima juttu ja se on mun mielestä hirveän hauskaa tietyllä tavalla, kun katsoo tätä elokuvaa, että kun nämä 2 hahmoa nyt sitten Travolta ja Cage, niin ne jossakin vaiheessa vaihtavat näitä roolejansa sitten ja yksi niin kuin, sanotaanko nyt näinpä, että suurimpia viehätyksiähän tässä elokuvassa on nimenomaan se, että kun ne yrittävät näytellä toisiansa ja kun molemmat vetää aivan saatanan yli ja överiksi ja todennäköisesti Cage vetää tahallaan liian överiksi. Että se saisi nähdä sen, että Travolta joutuu seuraamaan sitä perässä ja se Herran Jumala taivaan, se on aikamoista katsomista, sanotaanko näin päin. Joo, ja siis se on mun mielestä aina ollut tässä se parasta justiin tää, että tää on nimenomaan niin herkullinen rooli sekä Travoltalle että Nicolas Cagelle, ja mä uskoisin, että siis molemmat on nauttinut kyllä ihan täysin siemauksin tästä, että ne pääsee oikein kunnolla irrottelemaan tässä. Ja kyllä. Molemmat saa vetää kumpaakin roolia siinä, että välillä pahis, välillä hyvis. Ne ihan taatusti ja on ollut hauskaa ja se tosiaankin välittyy katsomonkin kyllä. Juurikin näin, että se tosiaan niin kuin voi hyvin nopeasti päätellä, niin se viimeinen asia, mitä tältä elokuvalta kannattaa odottaa, on minkäänlainen vakavasti otettavuus. 5 sekuntia tässä 2 tunnin 20 minuutin elokuvassa ei ole, minkä voisi tai pitäisi ottaa vakavissaan, vaan se on niin kuin batshit crazy ja myllyä ihan heti alusta alkaen, että ihan jopa niinkin pienissä asioissa, tiedätkö, tämä elokuvahan alkaa sillä, että tämä Cagein näyttelemä terroristi tosiaan sniperikiväärillä siinä sitten tähyilee John Travoltan näyttelemää bollaria, kun se on huvipuistossa lapsensa kanssa ja tosiaan Cage sitten losauttaa Travoltaa sillä kiväärillä, niin siihenkin on pitänyt leikata muutaman kerran se, että Cage keskeyttää sen kiväärillä tähtäilynsä vain ja ainoastaan juodakseen pirtelöä. Että jopa näin pienet asiat on mennyt sinne absurdismin puolelle tässä, niin se asettaa raamit, että okei, älä odota yhtään mitään järkevää. Tää tulee olemaan nimenomaan just tätä. Joo, ja muutenkin siis tää on tiedätkö, tuulesta temmattu tää idea, että on poliisi ja rosvo ja sitten ne vaihtavat identiteettiä. Sillä lailla, että naamat vaihdetaan keskenään ja ilmeisesti kaikki muutkin ruumiin ulokkeet. Ja mietittiin, että koskikohan tää myös kikkeliä sitten tämä, koska sen mä olisin halunnut nähdä. Ja tässä on itse asiassa ihan hyvin mun mielestä hyvällä maulla toteutettu se ruumiiden vaihto-operaatio. Siis se näkee, että siellä on ollut tosi hyvät erikoistehosteet. Tässä muistaakseni on joku tosi tunnettu tyyppi tekemässä tää. Olisiko se ollut justiin toi se ei varmaan lue tässä. Mutta justiin tyyli joku Rick Baker tai joku semmonen iso nimi tekemässä tää naamojen vaihto-operaatio. Mutta mä en nyt helvetilläkään muista, kuka se oli. Mutta kuitenkin siis se ne vaihtaa naamat, se on hienosti tehty, mutta se näkyy aika sillä vähän nähdään se. Ja siis jos sä
vaan usko tämän, niin kun, sun täytyy vaan katsojana ostaa tää idea. Siis se on täysin järjetön, koska niin kun, ihminen jäisi heti kiinni tämmöisestä, niin kun, jos naama vaihdettaisiin, niin jos me vaikka vaihdettaisiin naamaa tossa, niin varmaan siellä heti, tässä on joku, ja se jotain niin kun pielessä on tässä. Siis se sanotaan näinpä, että jos sitä miettii oikeasti edes sen niin kun pykälän verran eteenpäin, että no okei, tässä selitetään näitä asioita, niin kuin, että no ääni me hoidettiin mikrosirulla ja sitten me vähän muutetaan tuota kehon koostumusta, että me poistetaan sulta kehorasvaa, niin sä oot vähän slimmimpi ja tälleen. Okei, fair enough. Mitenkä te lisäätte sille toiselle sitä kehon koostumusta? Niin. Ja siis niinku varmaankin kasvojen luurakenne yksinkertaisesti olisi erilainen. Ei se, vaikka sä pistät sen ihon siihen päälle, niin ei se näytä siltä samalta. Mutta joo, tässä on sanottu niin. Tää on just se pointti, että niinku, ehkä sitä ei vaan pidä miettiä liikaa. Niin sit tästä voi kyllä nauttia tämmöisellä niinku aika hupsuna toimintaviihteenä kyllä. On joo, sitähän tämä on, että siis tosiaan varsinainen niinku se selling pointhan tässä on tämä ihan järjettömän näyttävä toiminta. Joo, siis tosiaan tässä on aika paljon nimenomaan näkyy se, että nyt ollaan saatu iso rahabudjetti Hollywoodista, että nyt meillä on niin kuin 10 kertaa pahemman näköisiä stuntteja, mitä on ollut honkkari elokuvissakaan hyvänen aika, ja on niin kuin tosiaan, että kun ne joka ikinen paikka räjähtää, niin ne räjähtää isossa laajassa kuvassa ja ajetaan lentokonetta hallin seinästä läpi ja kaikkea muuta tämmöistä vastaavaa. No, siis periaatteessa siis heti niin kuin se alkukohtaus on niin kuin ehkä isompi kuin mitä Wu on siihen mennessä tehnyt. Jep. Siinä on siis lentokone takaa jo. Lentokone on kiitoradalla ja se meinaa nousta sieltä ja sitten sitä ajetaan takaa autoilla ja helikopterilla. No, takaa ja päättyy siihen, että sen lentokone menee hangaariin siitä niin kuin ikkunasta sisään hidastettu, niitä kaikki räjähtää ja sitten siellä tulevia ammuskelukohtauksia ja sitten täällä Nicolas Cageillä eli Castor Troylla niin se on siistit kultarihlatut aseet, mä en tiedä onko ne Desert Eagleita vai mikä ne on, mutta helvetin isot aseet, kultarihlatut, nyt maalauta ammutaan kahdella asella, kaikki räjähtää, äijät lentää hidastettuna, korva räjähtää irti ja mitä kaikkea tällä. Joka oli muuten törkeä hienosti tehty, kun kaverilta ammutaan se korva irti. Niin mutta sehän oli oikeastaan vaan sitä varten, että se oli ehkä filmin varmaankin verisin kohtaus, mutta niin kuin se, että vaan sitä varten vaan tehty, että ne voi demonstroida sen vähän myöhemmin sen tekniikan, että miten luodaan niin kuin uusia. Kirurgia toimii. Niin, kirurgia toimii laserkirurgi. Se jotenkin 3D-printtaa sen niin kuin ihmiselimen niin kuin jotenkin tällä. Tässä niin kuin selvästi nämä skifi-ainekset on kyllä niin kuin vahvana tässä, vaikka tämä sijoittuu niin kuin vuoteen 1997. Mutta sitten ehkä vahvimpana tässä on se, kun tässähän sitten toi Sean Archer, kun se on Castor Troyn kropassa, niin joutuu vankilaan, futuristiseen vankilaan, jossa on tämmöiset metallikengät, mikä niin kuin pidetään. Magneettikentät. Joo, magneettikentällä toimivat kengät, jotka niin kuin pitää vangit aisoissa ja siellä tehdään kaiken näköisiä julmuuksia, siellä annetaan sähköä vankiin. Se muistuttaa jonkun verran jopa niin Stuart Gordonin Fortress. Vähän silleen niin tuon verran, että dystopia vankila yhtäkkiä out of the fucking blue tuossa Los Angelesin rannikolla on dystopia vankila. Sitten toi Sean Archer ihan pakenee sieltä sitten, nyt hän on niin kuin lain toisella puolella. Mä oon aina ihmetellyt sitä, että minkä takia ne luovuttaa sen taka-ajon niin helposti. Siis se hyppää sieltä mereen ja se on, nyt se varmaan kuoli. Se meressä ei me sitä enää siitä saada. Siinä on kirjaimellisesti vartoja veneitä, helikopteri lentää. Odottakaa 30 sekuntia, niin se on pinnassa, siltä loppuu happi. Joko se kuolee ja nousee kelluen, tai sitten B se on elossa ja te saatte sen sieltä. Joo. Ja sittenhän kolmas iso action set piece tulee siellä sen kaljupääkaverin kanssa. Mikä sen nimi olikaan se sen Castor Troyn kaljupäinen kaveri? Mistä se lankomies, sitä näytteli Nick Cassavetes. Dietrich, joo. I want to take his face off. Joo, mutta siellä sen kämpässä semmonen loftikämppä, niin kuin helvetin siisti kämppä, niin siellähän ammutaan varmaan, niin kuin, en mä tiedä, 20 poliisia ainakin. Joo, sanotaan näin päin, että tälleen niin kuin rikollisten piilopaikkaluolaksi, niin se on, voisiko sanoa, että muistuttaa enemmän tämmöistä niin kuin Batman-pahiksen paikkaa. Joo, tää ei ole hirveän piilossa, että downtown LA.
Mutta sitten elokuva loppuu, siis huipentuu sitten loppua kohti niin kun ensinnäkin katolisessa kirkossa tapahtuva yllätys, ammuskelukohtaus siinä, mikä alun perin piti muuten olla huvipuistossa, mutta ne muutti sen budjettisyytten takia sitten vähän pienemmäksi miedemmäksi. Se sopii kyllä paremmin mun mielestä. No, kyllä mä tikkaan. Siis sanotaan näin päin, että no just siinä on vähän kaikuja Petteri Kakkosen lopusta niin kuin siinä suhteessa. Taas kerran ollaan mustat puvut päällä ja hautajaishommissa muutenkin ja kuoleman lähettiläinä siinä. Ja on kyyhkyset, on tosiaan koko kirkko on täynnä kyyhkysiä. Niin, että mikä takia ne antaa näiden lintujen tulla sisään? Niin, pistäkää nyt tätä kanaverkkoa jotenkin siihen oviin. Ei hyvänä aika, ne paskoo kumminkin kaikkialle. Ei toi on mun mielestä kauhean niin kun, hyvä ja otollinen kirkko pitää niin kun, suuren FBI-pomon hautajaiset. Teekö se on lintuja täynnä siellä sisällä? Kyllä. Tää niin hei tehkää jotain, nämä penkit täynnä paskaa saadaan. Mutta joo, siis tosiaan tämä, että se mylly, mikä siellä kirkossa on ja näin päin, niin siitähän sitten jatkuu tämä eeppinen vene takaa, mikä on kyllä niin kuin todella näyttävä ja tälleen, mutta kertoo mun mielestä jotakin siitä kirkkomäiskinnästä, miten hyvin se on tehty, että mä pärjäsin ilman sitä vene takaa ajokin. Se on ihan täysin uskottava lopetus se kirkon teurastus siinä, että kun kaikki jo yhden kerran on räjähellyt ja tälleen, niin en mä siis valita se vene takaa, johon on todella siisti ja siinä nähdään ehkä leffan parhaita stuntteja. Siis niin kuin mä sanon sitä, siis tää menee varmaan top 90-luvun stuntteihin kyllä. Siinä on se vene ajaa, mitä se ajaa saakeli varmaan? Ihan järjetöntä vauhtia. Niin. Sehän näkyy siinä, kun se stunttimies roikkuu kettingistä sen veneen kyljessä ja osuu siihen veden pintaan, niin se ei suinkaan niin kuin jää siihen veteen, vaan se kirjaimisesti kimpoo aina pois ihan hirveätä vauhtia. Kovaa. Ja siis se on ihan näyttö. Ja niin kuin ihmettelee kyllä, että niin kuin, miten siinä ei ole käynyt mitään. Vaikka niin kuin näin ymmärsin, että siinä meinasi käydä pahasti, mutta niin kuin hyvin ne on saanut sen purkkiin kyllä. Ja jumalauta se, totta kai se vene sitten lentää ensinnäkin poliisiveneen läpi, se kaikki räjähtää ja sitten se heittää voltit ilmassa ja totta kai se räjähtää ja sitten tulee vielä pieni välienselvettely siellä rannalla sitten jo. Kyllä. Joo, ja veneessähän tietenkin on tämmönen enemmän jättimäistä lihakoukkua muistuttava kuin ankkuria muistuttava ankkuri. Kyllä. Ja tosiaan kuinka muutenkaan siellä on sitten myös näitä niin kuin spear gunneja, eli siis tämmöisiä harppuunapyssyjä. Totta kai. Joka ikisessä veneessä tämmöisiä nyt sattuu vaan olemaan. No niin, no siis hei, se on kätevä, jos tulee joku haija. Niin, että hirveä mylly tulee, niin on sitten astaloita. On. Joo. Mutta loppujen lopuksi, niin jos vertaa vaikka Hard Targetiin, tässä on aika vähän actionia. On siis, ja siinäpä päästään oikeastaan tietyllä tavalla tämän elokuvan niin kuin ehkä minun silmissä isoimpaan miinukseen on se, että vaikka tässä on tosiaan tämmöinen ihan järjetön high concept idea ja on tosiaan hienoja action set pieces ja kaikkea muuta tämmöistä, niin sit kun tää rupeaa laahaamaan, niin tää laahaa ja rajusti. Ja se tosiaan se järjetön yliampuvuus kaikessa siinä ilmaisussa, hahmoissa, motiiveissa, kaikessa tämmöisessä, niin se on hauskaa silloin, kun sillä on sitä älytöntä toimintaa, mutta siinä väliaikana, mitä siinä on, niin se jotenkin tuntuu paljon banaalimmalta, mitä esimerkiksi honkkaritoimintaleffoissa on. Että joo, mä ehkä, siis tajuan mitä sä tarkoitat, mutta mä en ehkä olisi ihan noin julma, että sanoisin, että laahais. Ei tää mun mielestä laahaa missään vaiheessa. Siis sinänsä, että siis, kun ei tässä ole action, niin tää on silti ihan mielenkiintoinen tää tarina tässä. Ja erityisesti sen kantaa nämä niin kun hullut näyttelysuoritukset, siis John Travolta ja Nicolas Cage. En mä nyt voi sanoa, että nämä nyt on mitään Oscar-tason roolisuorituksia, mutta siis nämä on tosi sarjakuvamaiset. Joo. Ja nämä on, siis aina, nämä on tosi mielenkiintoisia kummakin hahmot katsella, kun ne on ruudulla. Niin kuin, ei ole semmoista hetkeä, että onpas toi kyllä pitkän veteinen tässä. Että kyllä... Ei siis joo, tää ei mene semmoiseen niin B-elokuvan perisyntiin, että sitten haahuillaan metässä 1,5 tuntia meininkiä tai mitä. Että kyllä tässä niin kuin täysin oikeassa oot, että siinä on sitä mielenkiintoista seurattavaa tai tälleen, mutta sitten jos verrataan vaikka johonkin Hard Targettiin, missä on periaatteessa ihan samanlainen settaus, tämä on 1,000,000 kertaa mielenkiintoisempi kahtoa. Siinä jotenkin onnistuu se kokonaisuus olemaan vähäsen jouhevampi joka ikisessä mittasuhteessa, mutta kuten sanottu, niin jos tämä vaan ottaa nimenomaan semmoiselta kannalta, että ihan hirveän vakavissaan sitä ei katso, vaan nimenomaan
Menee sillä kämpillä ja tsekkaa vaan mitenkä hienolta kaikki näyttää ja mitenkä niinkö sekopäistä kaikki on ja täällä vissiin ja vähän nauraa käkättää siinä ohessa kaikille älyttömyyksille, niin it's fine. Tämmöstähän on niinku ihan mahdoton silleen rehellisesti, 100% rehellisesti tähdittää, mutta loppujen lopuksi kyllä tää enemmän sinne posin puolelle kääntyy. Joo. Tuolla tuli mieleen pointti. Mietipä, jos tässä olisi ollut Stallone ja Schwarzenegger. Yeah, it's me. I'm Castor Troy. Joo, mä melkein uskon, että niillä kahdella kaverilla egopäissään kumpikaan ei olisi suostunut esimerkiksi kourimaan kuorotytön persettä tai ahdistelemaan sitä John Travoltan tytärtä tai mitään tämmöistä vastaavaa. Että josta päästään myös siihen, että tässähän on todella paljon tämmöistä hyvin kyseenalaista kuvastoa niin tietyllä tavalla silleen, mutta siis, ei mene sinne niin syvään päätyyn. Tämä on ehkä siis tavallaan ehkä ihan hyvä, että se ei mene sinne. Tämä ei ole ehkä semmoinen filmi, että se menisi tämmöiseen sanotaan näin härskiin puoleen. Tämä tosi selvästi tällainen silottelee pehmeämmäksi tämän. Esimerkiksi se, että tässä ei ikinä näytetä sitä, että ne panis tämän Sean Archerin vaimon kanssa panis tää Castor Troy. Se annetaan ymmärtää ja se sanotaan siinä, mutta tää selvästi hyppää sen yli ja myöskin se, että Castor Troy kyllä vähän iskee silmänsä myös tähän tyttäreen. Joo, sitten, nimenomaan tähän teinityttöön ja ihan siihen pisteeseen asti, että tosiaan näytetään lopussa kuvaa, kun se kirjaimisesti nuolee puolet sen naamasta märäksi, niin on silleen, että siis se voisi mieti, jos olisi voinut mennä paljon pahemmaksi. Mieti, jos Paul Verhoeven olisi tehnyt tänne. nimenomaan, että tätä aspektia olisi aivan taivaan. Jumalan kautta, Verhoeven. Sitä ei olisi kaunisteltu. Joo, ai saakeli, mä haluaisin nähdä Verhoevenin face-offin kyllä. Kelpais, ei siinä. Ja siinä olisi saattanut olla just Verhoevenin tai Cronenbergin face-offi, niin mieti, mitä Cronenberg olisi tuonut sitten tähän body horror-elementtiin. Niin, siis vähän tällä, että samanhenkinen kuin joku History of Violence, mutta vaan niin kuin fyysisellä kasvojen vaihdolla ja sitä kautta body horrorilla. Ehkä siinä olisi näkynyt se, että ne kasvonpiirteet on siellä alla, että se naama on semmoinen. Kyllä. Mutta tässä on hirveästi symboliikkaa tällä, eikä mitenkään kauhean hienosteltuna, että siis tässä on selkeä Kristus-symboliikka. Ja sitten kuinka monta kertaa tässä on symboliikkaa siitä, että kasvot ovat vain maskeja, että minä olen sinä ja sinä olet minä. Se kun ne osoittaa toisiaan peilin toiselta puolelta, ne näkee itsensä siinä ja tällä. Ja myöskin se, että se teini-ikäinen tytär, vaikka minkä ikäinen se nyt onkaan, niin hänellä on sitten kasvomeikit sitten. Sinä yrität peittää kasvosi, että et halua nähdä totuutta jotain tämmöistä. Kuka sinä yrität tällä viikolla olla? Niin, että voisiko tää nyt olla ehkä vähän vähennetty tone down? Ehkä, mutta... Mutta mitä sä oot mieltä, Ville, tästä ehkä eniten käytetystä kasvosymboliikasta, mitä tässä elokuvassa on. Eli tällä John Travoltan perheellä on tämmöinen koko perheen yhdessä vastaama käytäntö, joka on elokuvan ihan alkumetreiltä ihan sinne viimeisiin kuviin asti. Toistuu. Mä en tiedä. Tässä toisessa naamoja. Niin, silloin ei kosketa, mutta mitä vetää kasvojen edestä vetää kämmeneensä. Mitä tää tarkoittaa? Siis tää on tosi ärsyttävä maneeri. Siis mä en oo ikinä... Siis tää on vitun korni. Tää on ihan vitun korni. Tää on niin naurettava. Jos joku tekis tällainen mun lähisukulaista, niin hei lopeta toi. Mitä sä teet? Niin vittu oikeesti. Toi vitun lapsellista, tiedätkö? Toi on tosi kummallista ja lapsellista. Älä tee tällä. Joo, niin. Siis tässä on hauskinta tässä kyseisessä elementissä on just se, että sehän on täällä olemassa yksinkertaisesti ja lyhyesti A, symboliikan takia, koska kasvot, ja B, sen takia, että sitten kun ne kasvot ei olekaan enää isin kasvot ja silti se osaa tehdä tämän, niin se on se, mikä tavallaan laukaisee tämän tunnemuiston, että kyllä nyt on oikeasti minun aviomieheni on siinä. Mutta kun sekin kohtaus kun tulee, niin sitä seuraa se pitkä selostus siitä heidän ensitreffeistään, mikä toimii lopullisena todisteena siitä, että kyllä minä olen sinun aviomiehesi. Eli
koko vitun naaman läppimispaska, se on niin turha kuin olla. Niin on, se riittää, ei sen tarvitse selittää sitä, että okei, se on tosi established se, että ne tekee tällään, niin se voisi vaan tehdä tällään. Kukaan muu ei niin tyhmä, että se tekisi tuommoista, että aha, se on pakko olla Sean Archer, se on ainoa ihminen, joka tekee tota typerää paskaa. Joo, siis tosi cheesy elokuva, no piti sanoa paikoin, mutta on tää kyllä niinku koko ajan tosi cheesy, mutta ei se, siis tää on tullut katsottua elokuvissa silloin aikanaan kyllä ja siis on nähnyt monta kertaa. Kyllä tää on aina ihan viihdyttävä kyllä, mutta en mä voi sanoa kyllä, että tää nyt Woon parhaimmistoon kyllä mitenkään kuuluu, mutta sanotaan, että kyllä se okei, mä en ole vielä nähnyt esimerkiksi Paycheckia enkä Windtalkersia, mutta niin kuin mä voisin näillä puheilla sanoa, että kyllä tää on varmasti tää on varmaan Woon toisiksi paras amerikkalainen elokuva sitten. Että ensimmäinen on ehdottomasti Hard Target. Kyllä tää on parempi kuin Broken Arrow. Selkeästi joo, ja siis saatan nyt näin päin, että mä ihan mielenkiinnolla saatan odottaa sitä meidän seuraavaa Amerikka-Vuuta, koska mä oon nähnyt sen viimeksi, kun se oli uusi elokuva, ja se nyt ei ihan hirveästi minua vakuuttanut silloin, mutta jos tämä on niin kuin silleen juustoa täällä, niin mä uskon, että se on kokonainen vitun lautasellinen Camemberttiä. Se on todellakin Camembertin päälle, kyllä. Mitä sä annat arvosanaksi? No siis, tätähän on ihan niin kuin mainittu, tätä on hirveän vaikea tähdittää silleen. Tavallaan jos mennään nyt ihan sillä sokeella viihdearvo edelle ja tälleen, niin se on 4 tähden elokuva, koska tää on loppujen lopuksi kumminkin, kyllähän se juusto on hyvää silloin, kun semmoinen fiilinki sattuu olemaan, että tarvitsee juustoa ja näin päin pois siis. Ja kuten sanottu, järjettömän siisti ja hienohan tää on, mutta sitten kun tää on vaan niin saatanan loputtoman tyhmä, niin mun tekisi mieli sanoa se 3 tähteä ihan silleen, koska se on se vaikea tähditys. Se on hyvä omalla tahollansa, mutta onko se varsinaisesti hyvä, niin no ei nyt varsinaisesti. ehkä se mennään sillä 3 tälleen niin kuin tälleen diplomaattisesti. Joo. Ei, kyllä mä taas menen sitten tähän 4, koska tää on kuitenkin sillain niin kuin aika nostalginen leffa meikäläiselle ainakin. Ja myöskin tää on tämmönen niin kuin, tää on tosi tuttu elokuva, mutta jotain sitä kertoo, että tähän jaksaa jotenkin aina vaan palata tähän monta kertaa, tiedätkö, että niin kuin, tää on nimenomaan tää on Travolta ja Cagein show kyllä. Ja myös Woon show, se pistää niin kuin, ehkä toistaiseksi näyttävintä toimintaa silloin, kun se pistää toimintaa. Ja ehkä toistaiseksi kyllä cheeseintä settiä, mitä on. Tähän mennessä joo. Mutta siis sanotaan näin tämmöistä elokuvateknistä lohturuokaa tämä voisi olla. Tarkoitan sitä sillä, että se on semmoinen tuttu ja turvallinen filmi, mihin palataan aina. Joten kyllä mä annan 4 tähteä ja viihdyttävyysarvo ihan maksimissaan kyllä. Että tämä kannattaa katsella. Jos sanotaan näitä, jos tuntuu, että Hard Target olisi vähän liikaa, tiedätkö, mikä se voi ollakin, tiedätkö, ihmisille, jotka ei ole välttämättä action-henkilöitä, tiedätkö. Mutta haluaa nähdä yhden Woon elokuva ja tykkää Travoltasta, tykkää Cageista, niin kyllä tämä silloin kannattaa ehdottomasti katsella. Kyllä. Joo, ja kyllä mäkin pidän tässä arvosanassa ihan semmoisen tietynlaisen vastuuvapautuslomakkeita. Kyllähän minä tätä ihan vakavalla naamalla suosittelen ihmisille silloin, kun tulee vastaan semmoisia tilanteita, missä tämän tyylinen elokuva on ihan sitä omaa luokkaansa. Joo, kyllä. Että jos joku kysyy multa, että hei, laita mulle vaikka semmoinen tosi helppo ysäri-krapula toimintaelokuva, mitä ei olisi nähnyt, ja okei, ootko nähnyt Face Offia? En. Siinä. Mene. Ja seuraavaksi sitten Cruise, Siinä, eli MI2 vuodelta 2000 ja pääosassa tietysti Tom Cruise ja sitten tämä Thandie Newton on tämä love interest ja sitten pahis oli se Dougray Scott ja sitten nähdään Brendan Gleeson, Ving Rhames ja Anthony Hopkins. Joo, Sir Anthony Hopkins, kyllä. Ja tämähän on siis totta kai jatko-osa sitten. Oliko se 96? 96 mun mielestä De Palman Mission Impossible. Joo, ja De Palman Mission Impossiblehan, sehän on ehkä vähän enemmän tämmönen eurojännärityylinen, siis toimintaseikkailu sitten, missä Tom Cruise joutuu sitten
kun se koko tiimi lahdataan. Niin... Kaiken maailman juonenkäänteiden ja koukeroiden ja mutkien syövereihin ja nimenomaan just tämmönen eurotrilleri oikeastaan, agenttitrilleri, jonkun verran ehkä sitä toiminta-aspektiakin mukana, mutta perustuen vanhaan TV-sarjaan ja siinähän oli se erikoisuus, että siinähän oli vielä näitä samoja hahmoja, mitä oli TV-sarjastakin ja näin päin pois. Siis. Kyllä. Ja sitten tuli paikalle Tom Cruise egonsa kanssa ja John Woo toimintamanttelinsa kanssa ja koko homma uusi. Joo. Eli tässä on semmoinen äijä kuin Ethan Hunt, jota näyttelee Tom Cruise ja se on semmoinen järjestön kuin IMF, eli siis Impossible Mission Force, ei Maailmanpankin vaan. Niin, sen palveluksessa ja saa tehtävän sitten hankkia tämmönen, Chimera-virus sitten, joka on sitten satuttu pöllimäänsä tästä tutkimuslaboratoriosta ja samaan aikaan sillä on myös semmoinen vastalääke, joku Belaboris, mitä se mikä en mä muista. Ei varmaan ole hirveästi väliä, silleen virus ja antivirus. Ja sitten tähän luonnollisesti Tom Cruise tarvii sitten jeesiä tämmötältä ammattivarkaalta, jota näyttelee supermalli Tandy Newton siitä. Kyllä. Ja se pitää ensin pestata tähän hommaan ja sitten käykin ilmi, että... Sean Ambrose. Niin, Ambrose, joo. Niin se on ollut sitten, ne on joskus ollut sitten pariskunta, niin tämähän kävi todella sopivasti oikein siinä. Näppärästi siinä sitten, joo. Ja kuinka ollakaan, niin tämä Tandy Newtonin näyttelemä Nia Hall, tämä kissavaras, ammattivaras, miljoonavaras, mikä on kaikkea muuta kuin hirvittävän hyvää työssänsä, niin hänhän sitten viettää totta kai tietenkin Tom Cruisen kanssa kuuman yön heti kun ovat tavanneet ja vähän ensin James Bondilaisittain siellä urheiluautoilla kilpailleet tuolla Sevillan, Espanjan vuoristossa. Äläkä myös unohda sitä hienoa tanssikohtausta, mikä siinä on, koska Woo pitää tehdä tanssikoohtausta. Kyllä, Woo rakastaa musiikaaleja, se näkyy esimerkiksi Killerissä silleen miellyttävällä tavalla ja tässä silleen vähän niin kuin vitun typerällä tavalla. Vähän niin kuin kenties päälle liimattuna, kuten about kaikki Woon maneerit tässä kyllä. Mutta siis tämähän on niin kuin periaatteessa tämä on kolmiodraama. Joo, siis mihin on sitten teinikolmiodraama. Johon on sekoitettu tämmöistä niin kuin James Bondin seikkailua ja tämmöistä agenttimiiniä. Saatana, tämä on niin kuin siis kaikessa lyhyessä yksinkertaisuudessa tämä on niin kuin anteeksi ranskani, mutta tämmöistä 13-vuotiaan runkkuvoimafantasiaa niin kuin ihan alusta loppuun asti. Ja se 13-vuotias nyt vaan sattuu olemaan multimiljonääri Tom Cruise. Että niin kuin, tää on semmoista oikein kunnon egopelleilyä. Ihan siis Herran Jumala taivaassa. Että niin kuin, joka ikinen kuva, missä Tomppa on, niin näyttää L'Oreal-mainokset, kun tukkahulmua tuulessa. Ja tällä. Ja totta kai ei unohdeta sitä kohtausta, missä ovi räjähtää ja sitten Tom Cruise kävelee hidastettua, kyyhkynen lentää sitä tulen läpi tällä. Ei saakeli. Siis onhan tää on niin juustopommi kuin vaan voi olla. Wow. Ja kyllähän tää on siis... on varmasti siellä paljon faneja, jotka tykkää oikeasti näistä Mission Impossible-elokuvista. Mä en nyt voi sanoa, että mä lukeudun niihin. Kyllä, joskin olen monet naurut näistä saanut. Ja yleisesti ottaen tätä varmaan pidetään tämän elokuvasarjan niin sanottuna mustana lampaana juuri tämän tyylin takia, että kun tää John Woo nää kuvallinen ilmaisu ei oikein ole omiaan tähän. Ei siis tää on niinku tosiaan, tästä näkee tasan tarkkaan sen, että nyt ollaan niin palkkakeikassa kiinni kuin ole vaan, että pitää muistaa tosiaan se, että siellä on Hard Target menestys ja teki Van Dammen näyttämään hyvältä. Sitten siellä on Broken Arrow, vähän isompi menestys ja sai näyttämään John Travoltan hyvältä. Sitten meillä on Face Off, ja oli vielä isompi menestys. Ja se sai näyttämään sekä Travoltan että Cagein hyvältä. Niin ei se ole mikään ihme hyvänen aika, että sitten kun Tomppa itsellensä rakentelee tämmöistä tosiaan egobommia, niin hänhän on hyvin vahvasti sitten ajan hermoilla, että täällä pitää olla nu-metallia, täällä pitää olla tosiaan trendikkäitä vaatteita, hiuskampauksia, pitää olla tosiaan huippumalli naispääosassa, pitää olla tukevina näyttelijöinä tosiaan, no vähän se vanhaa niin kuin sitä Ving Rhamesia edellisestä osasta on vähän pakko olla, joka on myös tosi hieno näyttelijä. Ja sitten on Hopkinsia ja Gleasoneita ja tämmöisiä vähän niin kuin tukemassa sitä. Ja tosiaan tämä ykkösohjaaja, joka tosiaan on niin vahvasti elementtinsä ulkopuolella kuin ollia vaan voi. Mitä se voi sinne työntää muuta kuin ihan tuusti räjähdyksiä ja kyyhkysiä ja kaikkea.
täytetään sitä tyhjiöä, saatana. Mutta siis olihan tää hirveä menestys tääkin. Ja siis tää on Woon suurin menestys tähän päivään mennessä, että jos en ihan väärin muista, niin $120 miljoonaa oli budjetti, mikä tekee tästä Woon kalleimman elokuvan koskaan. Ja myöskin siis tuotto oli siis 500 miljoonaa, että siis kyllä. Todella huippumenestys kyllä. Ja justiin kun sä mainitsit tämän Nu Metalin, mä en edes muistanut, mutta siis tähän on Limp Bizkit tehnyt tämän Mission Impossible-tunnari. Jumalan kautta se soi koko ajan MTV:llä siihen aikaan, kun tää tuli. Ja lisäksi Metallican se I Disappear siellä lopussa. Siinäkin oli se video. Eikö se ollut se, missä se joku juoksee? Oliko se Lars Ulrich peräti, joka juoksee? En muista, niin siis se aikakausi Metallicasta on semmoinen, mitä minä en Joo, ei saa kyllä samaa. Pidän Metallicasta suunnattoman paljon ja tälleen, mutta kyllä se, niinku se Reloadin jälkeen niin Magnetickiin asti on semmoista aikakautta, mitä ei kuunnella. Joo, ei siis, mulla jäi ihan niinku, se jäi siinä 2000-luvun taitteessa niinku ihan taakse jääneeksi elämäksi kyllä tämä yhtye. Oi pojat. Joo, mutta siis okei, ehkä tämä suuri ongelma tässä on justiin tämä, että niinku, siis tämä ei niinku toimi tällä tasolla, mitä tässä haetaan. Niinku, eli niinku, vähän niin kuin romanttisena toimintaelokuvana. Niin. Siis mä tajuan, mitä siinä haetaan. Niinku, on haettu niinku, tuoda vähän niinku, tämmöistä, mikä se oli se seikkailija Thomas Crown nimistä, siis sen tyylistä vähän niinku veijarimeininkiä. Ja vähän tämmöistä niinku James Bond-juttua, että niinku tuodaan siihen se love interest tällä. Joo, ja siis ylipäätään niin. Tuolla, niin kuin mä muistan tuolla vuosituhannen taitteessa, oli hirveä paine Hollywoodilla tosiaan niin kuin vängätä tästä bondilaisesta agenttielokuvasta niin kuin nimenomaan modernille yleisölle joku juttu. Että tämä oli Triple X, oli tosiaan tämä Thomas Crown, oli tälle, että Avengers oli tämä Sean Connery Avengers tosiaan, ja mitä näitä ikinä muita olikaan tuli tuohon aikaan, että haluttiin niin kuin väkipakolla tosiaan tämä vanha mentaliteetti tuoda nykyaikaan ja nyt sitten modernisoida se, ja no eihän se onnistunut kertaakaan, että niin kuin ihan kerta toisen jälkeen. Joo. Ja tosiaan, no sanotaan nyt näin päin juuri tämä, että tähän on järjettävän tuottoisa elokuva, niin kyllä se kertoo tietysti myös siitä, että ihan sama vaikka mitä on mieltä tuosta Tom Cruisen egopelleilystä tässä ja tälleensä, niin mies ymmärtää tuotannon päälle. Kyllä, ehdottomasti. Niin siinä on ollut tosiaan, tätä voisi melkein pitää tietyllä tavalla semmosena niin kuin, ehkä jopa ensimmäisenä tämmöisenä Tom Cruisen niin kuin lopullisena sementtielokuvana, että kyllähän se Superstara ennen tätä oli ja ihan helvetin iso semmonen, mutta nyt viimeistään niin tämän myötä hänestä tuli sitten tämmönen niin kuin, nyt minä sanelen säännöt. Just näin, että voisiko se sanoa, että siis, no okei, mä en tiedä tätä, mutta niin kuin, voisiko sanoa, että nyt tässä on niin kuin vahvin tämmönen tuotantojälkikin ehkä niin kuin Tom Cruiselta. Ehkä, en siis heitä vaan niin kuin tämmöisen idean ilmaan siitä, mutta kyllä se näkyy ja näkyy tämmönen kova työmoraali ja siis semmoinen niin kuin kovaa duunia tekevä mies siellä taustalla sitten, mutta ei se silti vielä hyvää elokuvaa tee kyllä. Ja ei. Siis että ehkä tämä ongelma on, tää on vähän pitkäveteinen. Ja siis niinku saatanan pitkäveteinen. Ja se että tää ei tarjoa niinku mitään kauheasti uutta. Se että niinku ne hyökkää sinne lääkefirmaan sinne, mikä nämä on, attribuutit. Siis ne, missä viljellään näitä bakteereja. Niin se on vähän niinku toisentoa siitä ensimmäisestä Mission Impossible. Pitää laskeutua korkealta köysillä. Mutta ilman niinku semmoista niinku hyvin rakennettua niinku, jännitettä siinä. Joo, ja siis tosiaan se, että nyt kun puhutaan tämmöistä John Woo-henkisestä tosiaan action-spektaakkelista, missä pitäisi niinku aseidella olla kaiken räjähdellä ja olla suuria tunteita ja tiukkaa meininkiä ja kaikkea ihan järjetöntä mättöä. Tässä on niinku käytännössä katsottuna 2 toimintakohtaista. Juuri tämä äsken mainittu virusviljelymesta, joka kestää joku ehkä 10 minuuttia ja se on ohi. Ja sitten loppumäiski. Just näin, se on siellä saarella, missä sitten tulee kiistatta ihan hyviä toimintakohtauksia ja sitten näitä moottoripyöräajeluja. Tämä ei missään nimessä todellakaan realistinen elokuva. Nämä miehet olisi kuollut varmasti jo 10 kertaa niin kuin näihin vammoihin, mitä ne saa tässä taka-ajon aikana. Sitten, puhumattakaan sitten tämmöinen vuksia henkinen lopputappelu siinä rannikolla. Siinä vaijerit on ollut kovassa on ollut. Ja sitäkään ei pidä unohtaa se, kun toi Tom Cruise hyppelee siellä Kalliovuorilla. Joo. Niin siinäkin ehkä on vaijereita poistettu digitaalisesti myöhemmin. Tompa on niin kova jätkä. Vasemman käden etusormella roikkuu sitä ja kattelee vähän sen maisemmin ja samaan aikaan veittää 3-voltilla itsensä. Joo, helposti. Miksipä ei. Joo, helposti kyllä. Joo, mutta niin kuin siis että
Ja siis sekin vielä, että siis tää piti olla ensin R-rated-elokuva. Niin sitten päätettiin, että tämä on PG-13-elokuva. Ja sen huomaa, että se on monta kertaa tuntuu, että okei, tää on niinku leikattu kohta. Tää on toned down. Niinku esimerkiksi ihmisiä ammutaan tällä ja se niinku leikkautuu juuri sillä, että niinku, ase laukastaa ja se tulee lähikuva piipusta ja sitten se kaatuu. Siinä on ollut vaikka squipi tällä. Joo, siis pahimmassa kohdassa loppukähyssä, kun tosiaan pääpahisvihdosta viimein pistetään lihoiksi, niin siinä näkyy se, että se squibi käynnistyy niin. Ja saman tien leikkaus pois. Joo, ja sitten se makaakin jo selkäkameraan päin siellä. Niin. Sitten siellä on muutama kohta sillä, että selvästi vedetään niskat nurin tällä. Siitä ei kuulu mitään ääntä. Joo, tyyppi vaan pyörättää. Niin, se pyörättää tällä ilman mitään ääntä, mikä yleensä kuuluu niin. Tällä. Joo, että siis tää tuntuu vesitetyltä tän väkivallan suhteen. Mutta toisaalta, voidaan sanoa näin, että tämä Mission Impossible-sarja, niin ei se ole ehkä vielä jalostunut sillä lailla, miten me nyt tunnetaan se. Että onhan näitä tullut, 8 elokuvaa yhteensä sitten. Jotain semmoista. En todellakaan tiedä. Niin mutta siis, että se ehkä ymmärtää, että ne on vähän hakenut sitä muotoa siinä. Että ensimmäinen oli Brian De Palma ja nyt tulee John Woo, että me tehdään tästä väkivaltainen toiminta-elokuva. Mutta sitten on tuotantoyhtiö varmaan tullut toisiin aatoksiin. Että niin, keksitty jossakin kohtaa, että okei, no tehdään tästä sitä PG-13-toimintaa näillä aidolastunteilla ja tosiaan loputtomilla turpaan vetämisillä, jotka menettää sen painoarvonsa 5 minuutissa, koska kehenkään ei oikeasti satu. Ja dear God. Ja siis yksi asia mä en tykkää kans yhtään tästä Dougray Scott ja se Sean Ambrose, niin se jotenkin vetää yli. Tosi paska pahis, että mä en tiedä, siis onko se miskästetty vai misdirektattu vai mikä siinä on tapahtunut, mutta en tajua kyllä. Miten se on päässyt Tom Cruisen seulasta läpi? Niin, jos nyt ihan rehellisiä jos ollaan, niin sanotaan näinpä, että John Woon elokuvat eivät varsinaisesti ole tuttuja vahvoista näyttelijän roolisuorituksistaan ohjauksen kannalta. Että silloin on pitänyt löytää vaan niin hyvät näyttelijät. Niin, että siinä on ihan syy sen, minkä takia Chow Yun-fat on niissä yksissä elokuvissa niin helvetin kova, koska se on todella kova näyttelijä. Siis mä voisin hyvin kuvitella tähän Sean Ambrosien rooliin John Travolta. No siis ihan, se on ollut ihan loistava. Samaa kanonia, siis mikä on tosiaan kahdessa edellisessä nähty, niin sehän on ihan samanlainen hahmo ja John Travolta vetää sen samalla tavalla varmaan röökihuulessa ja vinkuisi tai jotain. Tai Nicolas Cage. Tai Nikke Cage, että mutta ei ollut. Ei. Joo, eipä tää nyt sellainen kummonen elokuva ja onko tää nyt paskin Mission Impossible elokuva, niin Tuskin siis, on. No mä en, siis tosi vaikea sanoa, ne on aika tasalaatuisia kyllä nämä elokuvat kyllä, ja se vähän menee naurettavan puolelle, aina leffa kerrallaan, mutta onhan tää kyllä aika siellä naurettavassa päässä, mutta kyllä tässä silti on ihan viihdyttäviä hetkiä kyllä, varsinkin siellä loppupäässä. Joo, siis ihan rehellisyyden nimissä on sanottava, mä lopetin näiden elokuvien katsomisen varmaan siihen 4. eikö se ole se, missä Samuli Edelman juoksentelee? Joo, taisi olla. Se Dubai. Se 3 ja tosiaan 4 esimerkiksi, että jos verrataan tähän, niin kyllä minulla on hitokseen paljon hauskempaa tämän kanssa. Että ne nyt on lähinnä niitä, että tässä tämä nyt menee tai 2,5 tuntia ihmetellessä ja kummastellessa. Tässä sentään, vaikka tylsäksi meinasi välillä käydäkin, niin oli ne muutamat kerrat, kun sai oikeasti nauraa ihan perseensä ruveille. Joo. Et siinä mielessä kyllä tämä niiden yläpuolelle nousee ja tälleen, mutta onko tämä hyvä? No ei, ei ole. Hei, ennen kuin unohtuu, ennen kuin vedetään viimeiset tuomiot, niin se pitää mainita vielä. Siis tässä on Hans Zimmerin musiikit. Joo. Ja ne on sinänsä ihan hyvät, mutta siis ne on jotenkin, ne alleviivaa tätä koko paketin korniutta kyllä. Kaikki nämä tämmöiset sen aikaisen Zimmerin, niin kuin just Gladiatori on saatu purkkiin, niin just nämä niin naiskuor-ulinat siinä ja tämmönen niin kuin... Sanoinko jotakin sitä 13-vuotiaan voimafantasiasta? Joo, niin. Ai että, se on niinku just semmonen piste iin päälle vielä kyllä. Mutta tiesitkö Vilhardi tämmöistä hassun hauskaa trivia-asiaa, että Mission Impossiblen ikoninen tunnari, niin sehän on morsekoodia. En tiedä. Kyllä. Mitä se arvatko mitä siinä sanotaan? SOS. Pitkä, lyhyt, MI. Okei. Tätä en tiennyt. Kiitos. Now you know. Kiitos tästä tiedosta, kyllä. Lalo Sifrini. Lalo Sifrinia, kyllä. Morsetuksenkin aakkoset sitten. Mä annan tälle filmille niin
annan 2,5 tähteä. Se petraa loppua kohti kyllä, mutta kyllä en mä voi sanoa, että tämä olisi niin siinä mielessä niin katsomiskelvoton elokuva kyllä. Että kyllä se viihdyttää jossain määrin. Ja niin kaikki pitää ihailla tätä niin periaatteessa mielipuolista produktio ja sitten myös tätä niin täysin niin pidäkkeetöntä Tom Cruisen itse ihailua kyllä. Siis nimenomaan siis täysin kelvoton elokuva kaikin mahdollisin puoli. Ainoa, mistä tämä saa niin elokuvallisia arvoja, konkreettisia, on tosiaan praktikaalit stuntit, praktikaalit räjähdykset, kaikki tämmöiset. Silloin kun siinä ei ole se CGI mukana tai liikaa vaijerikikkailua, niin se on oikeasti aika kivan näköistä. Ja tosiaan se ulkoelokuvalaadullinen tekijä, että sitten kun tämä naurattaa, niin kyllähän tämä nyt naurattaa. Että voisin kuvitella hyvin vahvasti, että kaljapäissään tästäkin voisi saada iloa vaikka ja kuinka aikaiseksi 2 tähteä. Ja sitten takaisin sotaan nimittäin. Vuoden 2002 elokuva on semmonen nimeltä Wind Talkers ja siinähän näyttelee pääosaa itse Nikke Kakke jälleen kerran palaa Face Offista ja sillä lailla. Sillä lailla. Muissa sivurooleissa nähdään muun muassa myöskin paluun tekevä Christian Slater. Kyllä. Ja tosiaan Mark Ruffalo vielä tuntemattomampana nimenä tähän aikaan oli siellä ja Peter Stormare vanhana sivuroolinäyttelijänä. Mutta siis sota-elokuva tosiaan kertoo toisesta maailmansodasta ja nimenomaan Japanin tästä sotatantereesta ja siellähän käytettiin sitten semmosia Navajo-intiaaneja sitten puhumaan koodikieltä sitten radiossa ja se oli sillä lailla, kun se on niin kummallinen kieli, niin japanilaiset ei yksinkertaisesti pystynyt tulkitsemaan tätä kummallista Navajo-kieltä sitten. Ja näähän on sitten hyvin arvokkaita nämä tämmöiset Navajo puhuvat inkkarimiehet, tai anteeksi Navajot, ja heitä sitten vähän niin kuin kaitsemaan lähetetään jokaiselle oma marine sitten, että heillä on kaitsemaan on vähän venyvä termi tässä. Niin, ja niillä on siis niinku tämmöinen salainen direktiivi siinä sitten, että jos on paha paikka ja näyttää siltä, että tämä tulkki tai kääntäjä, Navajon taitoja on jäämässä vangiksi, niin tämän miehen on sitten pystyttävä tappamaan tämä suojeltava kohde. Ja sittenhän tämä Ben Navajo-Intian niin saa kaveriksi sitten tämän Nicolas Cagein esittämän Joe Andersin sitten, joka on tämmöinen traumatisoitunut sotaveteraani sitten, kun se avauskohtauksessa saa granaatista persuksiin, niin sittenhän se toipuu siellä sairaalassa ja sitten siitä tulee niin kuin yksi näistä kaitsijoista sitten tähän. Kyllä. Väittämän mukaan perustuu myös tosi tapahtumia tällä viisiin. Voisin kuvitella, että jos perustuukin, niin saattapi olla, että tässä elokuvassa on aika vahvasti käytetty jonkunlaista dramaattista värikynää. Saattapi olla. Nimittäin tämä on kyllä aika lennokasta tämä sota-actioni tässä, että kyllähän siinä on niinku huikeita niinku tämmöisiä pommiräjäytyskohtauksia ja siis tämmöisiä palavia solttuja ja muutenkin siis tämmöistä niinku tuliasetoimintaa ja verisiä papatteja räjähtelee kyllä ukoista kyllä kunnolla. Kyllä, ja siis siinäpä tämä elokuvan niin kuin ehdottomasti positiivisimmat puolet tuleekin tosiaan, että ne taistelukohtaukset, ne ei ole varsinaisesti taistelukohtauksena mitenkään erityisen hyviä tai muistettavia tai mitään, mutta joka ikinen kerta, kun joku äijä saa granaatista tai joku auto räjähtää, niin että porukka on kyydissä tai joku vetää liekiheittimellä, niin voin sanoa, että stunttitiimi, ne on joutunut tekemään töitä palkkansa. Joo, ja siis tosi paljon näkemystä näissä on. Hienosti juurikin siinä on John Woo -elementissään. Se osaa käyttää oikealla tavalla hidastuksia ja myöskin sitten just näitä erilaisia kuvakulmia tehostaakseen siis tätä impaktia. Nimenomaan ja rujoja lähikuvia sille, että kun ammutaan tyyppiä hartia olkapäähän, niin näytetään semmoinen iso ammottava reikä siinä tosi lähikuvassa, kuinka sieltä tälleen melkein jopa italialaishenkisesti pulppua sitä verta pihalle. Ja on just näitä, että välillä menee vähän jopa niin kuin tanssimiseksi, kun ne vetää siellä konepistoolien kanssa ja lähietäisyydeltä tyhjennetään lipastyyppiä ja kaikkea tämmöistä vastaavaa. Että siinä on semmoista vähän samanhenkistä oopperaamaista balettia, mitä on niinku justiinsa jossakin Killerissä ja Hardboiledissa ja tämmöisissä. Kyllä, voisin sanoa. Ei läheskään yhtä siistiä tietenkään, mutta sinne päin kuitenkin. Ja tosiaan kyllä tässä niin kuin kestohan tällä on tämmöiset hulppeat 2 tuntia 15 minuuttia ja taistelukohtauksia tässä on silleen jokseenkin kiitettävä määrä.
Ja aina kun tulee tämmöinen taistelukohta, se on aika iso, se on aika pitkä ja se on aika monipuolinen, että siinä tulee ehkä tämän niin kuin elokuvan just se kantavin voima, kyllä, että niitä jaksaa sitten katsoa. Kaikki, mikä sitten välissä tapahtuu, niin onkin ihan... Joo, ja siis se semmoista niin kuin, vähän väkisin väännettyä draamaa, että mun päästä vähän tuntuu päälle liimatulle tää, niin kuin, tää esimerkiksi justiin tää, kun tää Navajo Intiaani syyttää sitten myöhemmin tätä Joeta siitä, että se meni tappamaan sen toisen niistä Navajoista. Että niin kuin, ikään kuin se ei niin kuin kaiken tämän jälkeen ymmärtäisi tätä ja kuinka niin kuin, painoarvoinen tää on tää asia. Ja myöskin se, että niin kuin, vaikka tää kertoo niin kuin Wind Talkersista, niin aika vähän sitä itse Wind Talkingia tässä kuullaan kuitenkin. Ja siis se jää jotenkin niin kuin, vähän niin kuin katsojalle vähän niin kuin sellainen niin kuin mitättömäksi asiaksi. Katsoja ei oikein ymmärrä, mikä nämä niinku stakesit on näiden äijien kohtaan, koska niinku, sillä niinku ei tunnu olevan kauheasti niinku merkitystä, että mitä ne tekee siinä radiolla. Se vaan niinku, hahmot vaan puhuu sitä, että joo, se kyllä oli saatana hyvä, että niinku japsit ei pystynyt tätäkään kuulemaan tätä juttua. Niin, mutta ymmärrät, mitä tarkoitan. Niin. Ei oikein niinku pääse ineen siihen, että kuinka merkityksellinen tämä on tämä wind talking tässä. Ja myös se, että niinku, aina kun tää tulee nämä suvantokohdat, niin musta vähän tuntuu, että tämä filmi ihan niinku pysähtyy ihan kokonaan. Joo. Siis sehän siinä vähän on, että kun tässä nyt ilmiselvästi on John Woo vähän lähtenyt hakemaan tämmöistä niin kuin samanlaista henkeä, mitä on jossakin Platoonissa ja Kauriin metsästäjässä ja tämmöisissä elokuvissa, että ne sotakohtaukset ei ole se elokuvan pointti. Ne on niitä yksittäisiä piikkihetkiä ja sitten se draama on niinku se varsinainen suola siellä kaiken seassa, mutta kun siinä on vaan se pienimuotoinen ongelma, että John, my boy, tämä ei toimi tämä draama. Ei se toimi. Ja se tuntuu imelälle. Joo, ja sitten se, että kun siinä ei ole minkäänlaista tarinaa, ei ole minkäänlaista niin kuin, alku-keskikohta loppua siinä, mitä tapahtuu kulisseissa. Että... Niin, että siinä ei mitenkään niinku se etene niinku se ystävyys tai sillä. Ne on heti kavereita ja sitten tulee vaan niinku tämmönen keinotekoinen se, että joo vittu sä tapoit mun kaverin. En hyväksy. Ja siis se, että tosiaan, jos nyt ajatellaan vaikka näihin esikuviinsa, vaikka nyt siihen Platooniin, jota tässä elokuvassa aika paljon myös vähän niin kuin, en mä nyt halua sanoa, että ryöstöviljellään, mutta aika paljon on samoja biittejä, aika paljon samanlaisia kohtauksia ja yksityiskohtia. Ja mutta kaikki vaan on huono. Aika paljon huonompana. Joo. Ja tosiaan just tämä, että jos sen Platooniinkin vertaa, niin siinä sentään on se story, että meillä on tämä Charlie Sheen-hahmo, joka kamppailee sen kanssa, identiteettinsä kanssa, että onko hän enemmän Team Elias vai Tom Berengerin sitten puolella ja näin päin pois. Tässäkin olisi voinut olla semmoista. Ihan helposti. Mutta kun ei ole, ja mä luulen, että tämä on niin kuin visioitu semmoisessa, että tässä tulee niin kuin tämmöinen vastakkainasetelma ja semmoinen niin kuin gripping juttu, mutta kun se ei vaan mene, se ei toimi. Se ei vaan toimi ja tällaisenään niin kuin siis tämä on se ehdottomasti pitänyt lyhentää. Niin siihen 90 minuuttia pidetään vaan tämä sotatoiminta. Ja siis sekin on vähän joku ristisointu siinä tapauksessa, koska siinä ei ole kamalan realistisia nämä sotakohtaukset tässä. Että, ainakaan mun mielestä. Siis voisi ne olla niinku enemmän yliampuviakin, mutta ehkä tämä elokuvan vahvuus olisi se, että mennään niin go for broke näissä niin sotakohtauksissa. Että tehdään niitä muutama lisää ja typistetään tätä. Niin kuin, että meillä on tämä kuningasidea, että okei, on kaksi miestä ja toisen pitää tappaa toinen niin kuin, kuvassa paikassa. Ja sitten tosiaan niin kuin matkustetaan siihen, niin kuin sä sanoit siinä filmin aikana, paikasta A pisteen B. Ja sitten nähdään paljon erilaisia toimintasetpiisesiä ja kenties tämä menee sitten johonkin. Tämä tulee ratkaiseva juttu tässä, että nämä kaksi miestä ottaa yhteistä. Että se yhtäkkiä vaan niin jossakin vaiheessa sitä vaan rupeaa miettimään, että okei, ne on nyt siellä Saipanin saarella ja se tehtävä on niin kuin vallottaa se Saipanin saari, mutta siinä ei ole mitään tämmöistä, meidän pitää päästä tähän paikkaan ja vallottaa tämä yksi kukkula, sitten me ollaan voitettu, vaan ne vaan on siellä. Niin ne vaan on siellä. Eteenpäin taistelusta toiseen ja... Niin olihan siellä lopussa, tiedätkö, että meidän pitää ottaa vielä tämä kukkula niin, tässä. Sitten lopussa tulee nimenomaan tämä, että no niin, nyt on tuo yksi kukkula vielä jäljellä sille. Ai, täälläkö oli tämmöinen juttu? Niin ja siis se just ihan hyvä pointti, että en mä saanut mitään kuvaa siitä, että mitä tässä niin ollaan tekemässä. Ne vaan on siellä ja matkustaa niin seuraavan taistelun. Vallottaa sitä saarta periaatteessa. Se vaan sitä ei oikein missään kohtaa anneta semmoista niinku raamia sille kokonaisuudelle, että
että tässä tarinassa pitää tapahtua tämä, että me saavutetaan tuo ja näin päin pois. Ja kyllä, mä väitän, että se on aika helvetin tärkeää siinä vaiheessa, kun mun pitäisi välittää, mitä elokuvassa tapahtuu, niin mun pitäisi ymmärtää myös se kokonaisuus, mitä siinä haetaan. No, mitä sä olet mieltä tuosta Nick Cagein roolisuorituksesta, koska sehän on näyttelijä, joka yleensä tunnetaan niin kuin semmoista over the top ilmaisusta, mutta ei tässä filmissä kyllä. Että kyllä siis sieltäkin musta tuntuu, että Nicolas Cage yrittää näytellä sillä lailla, että se näyttelisi. No siis se tuntuu näyttelemisen. Tämähän on siis tosiaan vuoden 2002 elokuva, niin pitää muistaa historiasta sen verran, että tämähän on sitä aikakautta, kun Kake oli ns. Piikannut ja tässä kohtaa alkoi tulla näitä ongelmia sitten tosiaan, että nyt on vähän niin kuin varallisuus syöty, juotu ja rällätty ja tällä viisi, että mitäs nyt, niin Kake joutui vähän sitä uransa ehkä. Tämä on niitä viimeisiä, minun muistikuvan mukaan, korjatkaa jos mä oon väärässä, mutta niitä viimeisiä niin kuin ison budjetin elokuvia, missä vielä oli tämmöinen iso Hollywood-näyttelijästatus. Ja tämä roolisuoritus haisee mailien päähän silleen, että tässä nyt ei perseillä, nyt ei sekoilla, nyt pelataan varman päälle, nyt tehdään semmoinen, niin kuin, mä kerron tässä tämän oman dramaattisen USS Indianapolis-tarinan ja kaikkea tämmöistä, että on Oscar-hetkeä ja muuta, että nyt tämän jälkeen mä oon taas huipulla ja taas mä saan tehdä hyviä rooleja ja sitten on kaikki hyvin. No me kaikki tiedetään, miten siinä kävi. Joo. Vähän niin kuin liikaa yritystä ehkä. Kyllä, että tämä niin kuin Cagein perseilyn tavallaan renessanssihan tapahtui sitten huomattavasti myöhemmin, kun porukka sitten keksi, että okei, että näissä vanhoissa elokuvissa, Vampire Kississä ja Face Offissa ja tällaisissa, niin mies on sekoillut ja yhtäkkiä siitä tuli meemi ja hän itsekin tuntui ymmärtävän sen, että okei, mä joudun tekemään näitä halpiskäppäelokuvia perseillä ja sekoillaan, koska se on mikä tuo leivän pöytään. Tää on niitä, missä se ei sekoile. Eli jos kuulut siihen Cage-fanikuntaan, joka haluaa nähdä naamanvääntelyä, ulvomista ja sekoilua, niin tämä ei ole se. Tämä ei ole se filmi. Ei ole se filmi, ei. Joo. Mä annan arvosanaksi tämän niinku heikko 3 tähteä. Mä sanoisin melkein ihan suorilta käsin, että hyvänä päivänä, joka ei ehkä tänään ole niin hyvä, niin 2,5, mutta no, tässä tilanteessa mä sanon 2. Okei. Että tää on ne toimintakohtaukset on ihan fine. Siellä muutaman kerran joutui oikeasti ihan jopa niinku pinpointtaamaan, että katoppa, olipas hienon näköinen juttu, mutta 2 tuntia 15 minuuttia ei ole vörtti. No okei, mä otan takaisin. Mäkin annan 2,5. Siis mä en tuskin ikinä tule kattelemaan tätä enää uudestaan. Ja tää oli ensimmäinen kerta, kun mä tän näin. Ja mä olin vähän kuullut semmoista, että niin kun ei ole mikään erikoisen hyvä. Ja kyllä nämä puheet on ihan totta, että ei mikään erikoisen hyvä. Olen nähnyt paskempiakin filmejä ja kernaasti olen nähnyt paskempiakin toimintakohtauksia, mutta näillä eväillä ei nyt mennä kyllä sen korkeammalle sitten. Mutta sitten ennen viimeistä elokuvaa varmaan on hyvä mainita siitä, että John Woo teki Amerikassa myös sitten 2 tämmöistä TV-sarjan pilottia sitten, mitä me nyt ei käsitellä tässä. Mä en ole näitä ikinä nähnyt. Mä en tiedä, onko sä nähnyt? En ole nähnyt. Mä en ole kuullut kyllä myöskään mitään hyvää. Niin. Molemmat on tosiaan TV-sarjan pilotteja, jotka eivät koskaan käynnistyneet, mutta koska John Woo siihen aikaan oli vielä oli iso nimi, niin nämä sitten jälkijunassa tuutattiin TV-elokuvina pihalle ja en ole kenenkään kuullut ikinä mitään hyvää näistä sanoa. Joo, ja eli me siis puhutaan siis Blackjack-nimisestä TV-sarjan pilotista, jossa näyttelee Dolph Lundgren. Kyllä. Näyttelee. Ja sitten oli Once a Thief, joka perustuu siis ihan Hong Kong-elokuvaan. Oliko se 91 vuoden elokuva vai 90, mutta kuitenkin perustuu siihen elokuvaan ja sitäkään en ole nähnyt. Oliko se peräti niitä, siinä oli Mark Dacascos näytteli siinä. Nyt heitin ulkomuistissa, mä saatan olla väärässäkin. Mä väittäisin, että ei ollut Dacascos, vaan joku Dacascosin näköinen kaveri. Dacascosin näköinen sälli, joo. mutta ei pysty muuta. Miksi just Once a Thief? Ei se nyt mikään erikoinen leffakaan. Miksi se vaikka Hardboiled? Niin, se ei käynyt taas TV-sarjaksi, niin kuin 90-luvun TV-sarjaksi. Kyllä mun mielestä kävi niin. Hardboiled Cup. Joka jaksossa aina mennä johonkin valtion instanssiin, sairaalaan, lastentarhaan ja siellä ammutaan koko... Lastentarhaan. Kyllä.
Mutta sitten mennään tähän viimeiseen elokuvaan, eli tämän jakson päättää semmonen filmi kuin Wojciech kidutettu, ja olikin mielenkiintoista nähdä, mitä John Woo idän tykki tekee Saksan tykki Klaus Kinskin kanssa, koska molemmat ovat legendaarisia. Kyllähän sitä räjähtävää matskua tuli, ei vaskaan, kusetin. Paycheck. Puhutaankin elokuvasta Paycheck, jossa Wojciech Paycheck, niin Ben Affleck näyttelee tässä elokuvassa, ja siis nyt tässä meillä ei ole näyttää sitä, koska katselimme tuolta YouTubesta, kun minulla ei ole sitä eikä Jerellä, niin mentiin sillä rentaalilla siinä sitten. Ja tämähän on sitten tämmönen futuristinen toiminta-elokuva vuodelta 2003 sitten, ja tosiaan Ben Affleck näyttelee sellaista joku Jennings, eks niin? Michael Jennings, joka tekee tämmöistä jotain tietotekniikkatyötä, ja sillä on... Tietotekniikka-insinöörityötä. Hän suunnittelee uusia keksintöjä olemassa olevien keksintöjen pohjalta. Joo, ja sitten sillä on semmoinen hauska juttu, että se aina niin kuin pyyhitään sen muistia, kun se tekee jonkun tosi salaisen tehtävän, että se ei pysty niin kuin sitten kertomaan sitä kellekään. Kyllä. Ja tosiaan Philip K. Dickin novelliin perustuva, ja tässä on kanssa Paycheckissa aikamoinen kaarti mukana, että siellä on Uma Thurman ja naispääosissa, ja tosiaan Joe Mortoni nähdään siellä, Michael C. Hall nähdään siellä, Aaron Eckhart, Paul Giamatti, siellä on nimeä listoilla. Joo. Ja sitten se plot thickens, kun se on eräällä kertana sitten tehdään sillä tavalla, että poistetaan peräti 3 vuotta sen elämästä sitten muistia. Ja sitten siellä alkaa kummallisia juttuja tapahtua, että sitä alkaa jotain rahat on viety ja tällä. Ja se saa sitten kirjekuori, missä on sieltä kummallisia esineitä, tupakkiaski ja hiussuihketta ja tällä. Ja sitten käy ilmi näin, että eri juonenkäyntien jälkeen sitten, että se on työskennellyt sellaisten projektin kanssa, missä on joku tämmöinen laite, millä pystyy näkemään jotenkin tulevaisuuteen. Kyllä. Joo, ja sen jälkeen sitä sitten niin kuin eri instanssit sitten alkavat jahtamaan, muun muassa sitten FBI ja sitten kyllä, megakorporaatio. Mikä tämän kaiken käynnistää on juuri tämä, että hän ottaa sen 3 vuoden keikan vastaan, saa siitä ihan järjettömän palkkakuitin ja sitten tosiaan Wojciechin chargeita ja lähtee sitä Wojciech Paycheckia tosiaan lunastamaan, niin silloin ilmoitetaan, että sä myit tämän kaikki nämä sun palkkasi siitä hyvästä, että sä saat tämän kirjekuoren, missä on nämä tupakkiaskit ja muut vastaavat hiuslakat ja tämmöiset mukana. Ja tosiaan sen jälkeen tulee FBI-kuvioihin, että sä oot ollut suunnittelemassa jotakin tämmöistä terrorismiin vaikuttavaa keksintöä ja kukaan ei tiedä mitään, koska kaverilta on muisti pyyhitty ja näin päin pois. Ja se alkaa siitä vähän sitten homma purkaantumaan. Ja tämähän on aika vahvasti John Woon Hitchcock-tribuuttia siinä suhteessa. Että mä pidän kyllä ajatuksesta, mikä tässä on taustalla, että tehdään tämmöinen klassinen Hitchcockin väärä mies whodunit-tyylinen elokuva siinä suhteessa, että on se viaton, ei mikään merkittävä tyyppi, joka joutuu isoon salaliittovyyhtiin mukaan ja sen jälkeen häntä pidetään syyllisenä poliisin toimesta ja hän joutuu paljastamaan tämän koko vyyhdin ja todistamaan syyttömyytensä ja näin. Ja jos tässä niin kuin miettii sitä, että no onko tämä Hitchcock-homma vähän kenties kaukaa haettua, niin voin sanoa, että ei ole, koska siellä on ripoteltu niin kuin 1 000 000 Hitchcock-tribuuttia sinne sun tänne, että on niin kuin tyyliin Affleckin asunnossa on sälekaihdi ikkuna edessä kaukoputki ja sitten on suihkukohtauksessa on kuvarajaus, kun suihku käynnistynyt eksaktisti sama kuin Psykoossa ja kaikkea tämmöistä vastaavaa, että ilmiselvästi on lähdetty nyt sitä hakemaan, mutta siinä missä Windtalkersissa John My Boy, tämä sotatanner-draama ei ole ehkä hänen vahvinta aluettaan, niin voin sanoa, että myöskään tämmöinen niin kuin näyttelijöiden jännitykseen perustuva thrillerimeininki, niin ei saakeli ole kyllä sekään. Joo, ja hei, tää oli kans mulle se eka kerta, kun en ollut koskaan nähnyt tätä Paycheckia. Jälleen kerran tästäkin olin kuullut, että ei mikään erikoinen, en ole sillä niin kuin lähtenyt katsomaan. Ja kyllä mä voin sanoa, että tämä oli vielä vähän huonompi, mitä mä oletinkin kyllä. Että siis niin kuin Jere siinä sanoikin, että jännitys, sen luominen ei vaan toimi tässä. Ja sitten nämä science fiction elementit jotenkin tuntuu, että ne on hirveän päälle liimattuja tässä että niin kuin välillä on niin kuin just jotain hologrammeja ja välillä on sitten kuvaputkitelkkareita ja tällä. Ja se jotenkin futuristinen maailma ei niin kuin yhtään välity
siitä. Niin, kun ei oikeastaan futurismia ei ole niin missään muualla muuta kuin vain ja ainoastaan niissä satunnaissa teknologioissa. Et sitten kun ollaan jossakin isossa laboratoriossa tai jossakin tiedonjakokeskuksessa tai muuta vastaan, niin silloin on kyllä kilkettä ja rölkettä ja sitten himassa on lankapuhelin. Niin. Okei, selvä. Ja myöskin niinku se, että niinku, tämä juonikin on vähän monimutkainen tällainen. En mä sitä tarkoita, että eikö se edes niinku ymmärtäisi sitä. Mutta niin kun mietitään vaikka toinen Philip K. Dickin novellin perustuma, tai lyhyt tarinaan perustuma, erinomainen futuristinen thrilleri Total Recall. Ai siis mä Colin Farrellin elokuva vai? Ei. I don't think so. Joo, niin mietitään verrattuna Arnold Schwarzenegger Total Recall, siis kuinka mestariteos niinku se leffa on. Niinku, siis kuinka niinku upea ja niinku kiehtova ja mukaansa tempaava se on, niin tää on niinku, Paycheck on ihan täysin niinku vastakohta siihen. Käytännössä joo. Ja siis sanotaan nyt näinpä, että tämä elokuvan suurimmat ongelmat niinku näkyy heti ensimmäisen 5 minuutin aikana, että kun John Woo kuvaa tosiaan elokuvaa introa semmoisella hyvin hänelle perinteisellä tavalla, että on tosiaan hienoja valaistuksia, rajauksia ja on puvustukset ja kaikki kompositiot on kohdillaan. Ja sitten sen kaiken keskellä on tämmönen Ben Affleckin tyylinen karismatyhjiö. Niin, ja siis mä en vittu kun mä en oikein tykkää Ben Affleckista, en siitä niinku yhtään. Siis sanotaan nyt näin päin, että ihan hirveän montaa kertaa en ole elokuvaa nähnyt, jossa olisin ollut, että voi pojat, Ben Affleckhän tekee todella hyvää niin, työtä. Tosi hyvää. Ja eikä tässäkään tosiaan. Ja joo, heidän karisma niin kuin Uma Thurmanin välillä, niin siis se on käsin kosketeltavaa, kuinka sitä ei ole. Joo, siis ihan parhaiten. Kiusallisen se on kiusallista katsottavaa. Joo. Se on ihan parhaiten mun mielestä näkyy siinä, kun yhdessä kohtaa Ben Affleck ja Uma Thurman, ne on tosi lähellä iholla toisia ja ne keskustelevat vähän niinku, se on jopa semmoista vähän banter-henkistä, niinku, että niinku he olisivat olleet pariskunta jo pitkän aikaa ja tälleensä, mitä he periaatteessa elokuvassa ovat olleetkin. Ja siinä ei ole niinku yhtään mitään, se vaan tuntuu semmoiselta niin tyyliharjoituksien ensimmäinen otto. Niin. Ja sitten tulee Paul Giamatti siihen, joka on Affleckin frendi, ja ne rupeaa ihan vaan niinku kainalopieru vitsailemaan Uma Thurman ja Giamatti keskenään, niin siinä on instant vitun kemia on saman tien siinä, että se niinku näkee oikein, että hetkinen, kenenkäs tässä olisi pitänyt olla pääosassa. Mitenkäs näin tapahtui sitten, joo. Sitten okei, jos me puhutaan tuosta niin John Woo valttikortista, eli niin toimintakohtauksista, niin ei ne kyllä ole mitenkään erikoisia. Eli siis tämähän on PG-13 elokuva ja sen näkee niin pitkälle, että ei mitään niin kuin, tiedätkö, semmoista niin kuin, tiedätkö, ei mitään särmää missään niin toimintakohtauksista. Yksi oli ihan hieno. Se siellä lopussa, kun ne on siellä jossain sen laboratoriassa ja siellä on se semmoinen joku robottikäsi, mikä heiluttelee sitä jotain keppiä siinä. Ja sitten Ben Affleck ottaa sen. Se oli ihan ok. Ja siinä on semmoista typerää toimintaelokuvaa hassuttelua, että okei, just tämmöistä enemmän ja vähemmän sitä täysin niin kuin veretöntä ja painoarvotonta väkivaltaa. Niin. Että siis nämä toimintakohtat, musta tuntuu, että ne voisi olla kenen tahansa tekemiä. No periaatteessa joo, se romuttamokohtaus ehkä on ainoa, missä ne vetää sillä moottoripyörällä ja sitten ne autot perässä, koska siinä on just tämmöisiä idiootti-ideoita, niin kuin se, että moottoripyörä ajaa putken läpi ja auto ajaa perässä, luulee, että hänkin mahtuu siitä. Ja kaikkea tuommoista, että siinä on praktikaaliräjähyksiä, autot menee oikeasti rikki ja muuta, mutta sitten on just tyyliin tämmöisiä kohtauksia, missä taka-ajo aikana jättimäinen rekka jyrää yhden auton, niin sen sijaan, että se tälleen Mission Impossible 2 henkisesti lentäisi 10 000 kuperkeikalle ja kyyhkyset lentäisi ja olisi hidastuksia, niin ei se vaan vähän sivuun ja siinä on kylki sisässä sitä autosta, että no jaa. Ja kyyhkysistä puheen ollen, tässä oli yksi todella naurattava kyyhkyskohtaus. Ovi aukeaa, sieltä tulee valokiila sisään. Laboratorion sisällä. Laboratorion sisällä, ovi aukeaa sinne laboratorioon, se on kuvattu sieltä sisäänpäin, valokiila tulee sieltä. Eikä sitä kyyhkynen lentää hidastettuna. Oliko se vielä, että se meni kameran ohi sillä ja näki? Jotain semmoista. Joo. Ja sen jälkeen vasta tulee Uma Thurman. Se oli jotenkin niin... Ei, niin kuin siis epäsovinnainen kohtaus tähän. Saatana, täällä on hirveän määrä kallista hienoelektroniikkaa, kun katsoo kyyhkysen päästä. Älkää nyt saatana päästäkö lintuja tänne sisään, niin kuin herra jumala. Kuluu paskaa ja ööniä joka paikassa. Tietokoneet menee rikki. Joo, että niin kuin...
Niin, että noin mä sanon tälle elokuvalle ja tolle kohtaukselle. Ja siis jos verrataan Windtalkersiin tää, niin siis Jumalan kautta siinä oli sentään hyvää toimintaa. Siinä oli hienoa aseiden käsittelyä, hienosti sommiteltuja näitä tämmöisiä ja koreografioita kaikkia niinku erilaisia action set piecejä. Musta tuntuu, että tässä ei ole yhtään ollut aikaa tehdä niitä. Ja jotenkin tuntuu, että niinku John Woo ei ollut kauheasti kiinnostusta tehdä niitä. Hän haluaa nyt tehdä sitä jännityspuolta, haluaa vähän reenata sitä, että miten tää jännitystä. Ehkä reenata myös niinku science fiction juttuja kanssa. Niin, siis sehän siinä vähän on, että tää nyt on Paycheckin kohdalla on niin kauan kuin minä jaksan muistaa, niin siitä on aina väännetty nimenomaan. Siitä on ollut aina näitä teorioita, että tuotantoyhtiö on tämä elokuvan pilannut ja muuta vastaavaa. Ja mitä nyt tuossa tuli taustatyötä vähän tehtyä ja tälleisen, niin tästä ilmeisesti on olemassa aimo-annos poistettuja kohtauksia vaihtoehtoisen loppuun ja kaikkea tämmöistä, mitkä on niin ilmeisesti panostaa just hahmon kehitykseen ja rytmitykseen ja kaikkeen muuhun tämmöiseen ja bla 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 bla, mutta vaikka oli vaikka Citizen Kanein tasoinen poistut kohtaukset, niin ei se tätä niinku lackluster-toimintaa ja tätä täysin karismatonta pääosaa tää ei niinku palvele millään tavalla, että ei ole mikään ihme, että Joni Poika tämän jälkeen lähti kälppäsemään Hollywoodista, että ensin perässä tämä, joka ei ollut varsinaisesti mikään hirveä menestys. Ja molemmat ymmärtääkseni aika kädenlämpöisiä menestyksiä sekä box officessa ja sitten myös niinku kriitikkojen näkökulmasta. Että se oli just se, että sen jälkeen sitten John Woo palasi sitten takaisin kotimaahansa tekemään lisää vilmejä sitten, mutta mitä sä annat nyt arvosanaksi? Wojciechille. Wojciechille annan 5 tähteä, mutta Paycheckille 1,5. Täytyy kyllä sanoa, että silloin kun tuli näitä Werner Herzogin filmejä Yle Teemalta, niin mä nautin ne kaikki ja sitten katoin niitä. Mulla kesti varmaan 2 vuotta siihen projektiin, kun mä katselin Digiboxilta, silloin vielä oli Digiboxilta. Ja sitten mun täytyy sanoa, että Wojciechin pysäyttää mun maratoni. Mä hei, mä en jaksa katsoa. Ei enää. Mä en jaksa katsoa tätä Klaus Kinskin niin tätä monologia. Satana se sekoilee ja paskaa jauhaa siinä yksin kameran edessä. Joo, mutta sä annat 1,5. Joo, joo. Mä en ole ehkä ihan noin armoton, että siis on mä taas huonompiakin nähnyt, mutta niin kuin siis ihan maksimissaan 2 tähteä kyllä ja sillä mennään tällä kertaa kyllä. Paycheckille sitten joo. Joni Poikahan ohjasi Hollywoodissa vielä, tai osallistui yhteen tämmöiseen episodielokuvaprojektiin näihin samoihin aikoihin. Tämä oli BMWn tämmöinen mainoselokuvista koostuva episodi, kollaasi oikeastaan, jossa oli 8 isoa ohjaajaa tosiaan ohjasivat kaikki lyhyt mainoselokuvan Bemarille ja John Woo oli yksi heistä. Tosiaan tätä me ei katsottu ja itsekään en ole tämmöistä nähnyt, mutta katson sen aiheelliseksi mainita. Siellä oli nimittäin 8 ohjaajasta, niin Joe Carnahan, Wong Kar-wai, Alejandro González Iñárritu, John Woo, John Frankenheimer oli siellä ja Ang Lee oli, ketähän muita lienee. Tony Scott oli yksi heistä, joo, ja tosiaan sitten, että niin kuin tämmöinen kavalkaadi. Ja kaikissa lyhäreissä nähdään pääosissa Clive Owen suorittamassa jonkunlaista settiä, niin kuulostaa ihan mielenkiintoista. Tämä tarvitsisi varmaan katsella jossakin vaiheessa alta pois, mutta tähän sitten jupeamaan tämä ei nyt päätynyt. Jep. Mutta hei, mitä sinä olet mieltä näistä John Woon amerikkalaisista elokuvista? Kerro se meille kommenteissa. Kiitos, että katsoit ja seuraavassa jaksossa sitten elokuvan eksperttejä. Otetaan pieni Woo-breikki ja puhutaan erästä kotimaisesta sarjasta, jonka nimi muistuttaa erästä hyönteismyrkkyä sitten. Kyllä. Ja sen jälkeen sitten palataan vielä ainakin yhden kerran sitten John Woohun sitten, kun keskustellaan näistä Hong Kong-klassikoista. Ja varmaan sitten myös sen jälkeen vielä yksi jakso, missä keskustellaan sitten niistä lopuista, sitten lisää Hongkongia ja lisää amerikkalaista elokuvaa, mutta tämä tässä tällä erää ja palataan sitten asiaan. Kiitos ja moro!